Miksi ei jakseta lähteä mitään selvittämään? Kun mä olin kakara, niin esimerkiksi autot piti korjata ilman mitään internettiä. En mä voinut katsoa YouTubesta mitään tutoriaalia, että miten vaihdetaan pakosarja Audi R8, vaan mun piti vaan lähteä tekemään ja katsoa, että mitä tässä käy, miten tämä irrotetaan. Nykyään kaikki on netissä. Sä voit opiskella kaiken sun vapaa-aikas, ihan mitä tahansa asiaa, ja sen jälkeen lähteä tekemään sitä, tekemään sillä rahaa. Mutta ei, jos se on se PlayStation, se juttu, mikä kiinnostaa, ja jossain niin kuin netissä roikkuminen ihan muuten vaan keskustelupalstoilla haukkumassa muita ihmisiä, niin ei siitä niin kuin hirveän hyvä lopputulos tule siinä kohtaa. Että se on aika raskasta katsoa välillä. Tervetuloa taas uuden jakson pariin. Tänään on todella mielenkiintoinen jakso tiedossa. Vieraana Henkka, Henry Henkka Afflecht. Tervetuloa vieraaksi. Kiitoksia kutsusta. Mahtavaa. Mukava, kun pääsit paikalleen. Miten teikäläisille kuuluu? Miten meni joulu, uusi vuosi? Nyt eletään toista päivää tammikuuta. Ollaan palattu kuule joulun ja uuden vuoden vapailta. Vähän flunssasena olit kuulemma ollut tuossa joulun vapaiden mittaan, mutta aika paljon projekteja silti oli sulla tuossa vuoden vaihteessa päällä käsittääkseni. No joo, siinä oli vähän tämmöisiä lahjoitusasioita, mun yhdistyksen keräysjuttuja ja niiden varojen sitten jakamista. Ja mulla on aina se sama homma, että kun mä lennän Espanjasta tänne talvikaudella, niin ei tarvi kuin vuorokausi olla täällä pakkasessa, niin kurkku alkaa vähän tuntua ja nokka vuotaa. En tiedä sitten, onko se vastustuskyky heikko ja heti saa kaikki pöpöt vai mitä liian, mutta kiirettä on pitänyt kyllä. Kerro lisää tästä hyväntekeväisyyskampanjasta. Mä lueskelin tuosta, tai en lueskellut, kattelin noita teikäläisen TikTok-videoita, niin siellä oli aika mielenkiintoisia juttuja, mitä oot taas tehnyt, ja onko se parina vuonna jo toteutunut tämä hyväntekeväisyyskampanja, mitä teet aina tässä vuodenvaihteessa, niin miten sä oot aikoinaan päätynyt tämmöisen pariin? No se oli varmaan toi nelosen Rikkaat ja rahattomat, missä tuli käytyy kausi kakkonen, jakso kakkonen, missä mut laitettiin elämään 70 eurolla viikko. Ja kyllä mä niinku ajattelin, että no eihän, mitäs tässä nyt on. Että ja mä niinku oikein sinne mennessäkään vielä sisäistänyt sitä, että sit kun sulla ei oo mitään, sä et voi vaan niinku pinguttaa korttia ja ostaa mitä haluut, niin se niinku tuli siellä vähän konkreettisemmin silmille se homma, että millaista se on sit, kun sun täytyy laskea niitä euroja kaupassa. Ja mulla niinku suuri järkytys oli se, että mä en voi nostaa batteria 3 tölkkiä päivässä, mihin mä olin tottunut. Itse asiassa mä en voi nostaa kuin 1 batteritölkin koko viikolle, koska piti syödä myös. Ja sieltä ehkä jäi semmoinen kipinä. Kipinä sitten vuonna 2022 mä vaan keksin, että mä lahjoitan mun affitulot kryptolompakosta hyväntekeväisyyteen ja lupasin vielä, että mä käyn itse jakamassa ne sitten vähävaraisille käteen suoraan ruokajonoissa. Ja se lähti jotenkin vyörymään lumipallon lailla tuolla TikTokissa ja porukka sitten alkoi kysellä, että hei, että hekin haluaa antaa tähän jotain, mutta he ei tarvitse tuommoista kryptolompakkoa mihinkään, että voiko antaa rahaa jonnekin. Ja sitten mä aloin tutkia vähän, mitä sanoo Portugalin lainsäädäntö asioista, koska olin siellä, ei liity Suomen lainsäädäntö silloin mitään, koska mä olen netissä ja mä asun Portugalissa, niin sen maan lainsäädäntö on se, mikä sen määrää. Ja sitten kun lahjoittajat oli Suomesta pitkälti ja mä olin tulossa Suomeen, niin sitten piti vielä selvittää se, että missä kohtaa mä oon tekemässä rahan keräystä ja missä kohtaa mä oon ottamassa lahjoituksia vastaan. Kun tässähän kulkee se raja, että heti jos mä pyydän sulta rahaa, mä oon tekemässä silloin rahan keräystä. Mutta sitten jos sä vaan heität mulle, että sä haluat antaa mulle rahaa, niin mä otan lahjoituksen vastaan. Raja on hyvin häilyvä, hyvin hyvin häilyvä siinä hommassa. Ja kyllähän siitä muutamat sitten vinkukin viime jouluna, että mä teen laitonta rahan keräystä. Tavallaan ymmärrän sen vinkumisen, koska he eivät tiedä, että kaikki dokumentoitiin, kaikki tehtiin läpinäkyvästi. Kaikki lahjoitusvideot, jos joku antoi vaikka 50, mulle eikä halunnut kuvaa, niin mä otin sen videon vaan siitä 50 ja pistin TikTokkiin. Että kaikki lahjoitusvarat löytyy vieläkin TikTok-tililtä, kun joku antoi jotain. Ja sitten mä pyysin tämmöisen Timo Lehtosen vanhan myrkkynimellä tuolla TikTokissa, niin entinen poliisi, 30 vuotta ollut poliisina. Pyysin hänet sitten vielä mukaan, kun jaettiin rahoja, jotta oli joku niin kuin muillekin tuttu henkilö katsomassa, että hei, tässä on tämä rahamäärä, se täsmää siihen, mitä Henkka on kerännyt, ottanut lahjoituksia vastaan. Ja
ja jokainen ja joka euro jaettiin eteenpäin lyhentämättä. Ei käyty edes syömässä niillä rahoilla, vaan maksoin omasta pussista rahat. Ja kyllä se joulun visiitti silloin, kun oltiin tuolla muun muassa Malmin kartanossa jakamassa satasia käteen, 100 eurosta 200 euroa per paikka jaettiin, niin kun mä itse näen sen konkreettisesti siellä pakkasessa nenäjäässä seistessä, miten niin kun lasit jäätyneenä siellä seisoo 50 mies, tärisee ja hajoaa, kun mä annan sille jonkun niin kun 100 euroa kouraa, tai jopa 50, yksi isäntä meni ihan romuksi. Niin se jotenkin pisti motivoimaan tuota hommaa, että hei, tämä täytyy jotenkin polkea silleen käyntiin, että saaton vinkumisen loppumaan ja pystyy jatkaa tätä toimintaa. Ja TikTokissahan mulla on hirvittävän suuri karvapalleroyhteisö siellä, jotka on ollut mukana tässä hommassa. Että enhän mä yksin niin kun mitään pystyisi tekemään. Kaikki lahjoitukset on ollut TikTokista. Osa Instagramin kautta, mutta valtaosa kuitenkin niin kuin sosiaalisen median kautta. Mä oon vaan välittäjänä siinä kertomassa asiasta ja sitten jakamassa ne pois. Se on erikoista, tuntuu tuo, jos haluaa niin kuin tehdä hyväntekeväisyyttä, ei että lahjoittaa rahaa johonkin hyväntekeväisyysjärjestölle, se on totta kai helppoa, mutta jos haluaa Suomessakin tehdä jonkun uuden hyväntekeväisyysjärjestön tai ihan uuden kampanjan, niin kuinka hankalaa se on? Tiedän, mitä tästä on vähän päälle 2 vuotta yhden kaverin kanssa. Meillä tuli tosi hyvä idea tämmöisestä uudesta hyväntekeväisyyskampanjasta, millä vieläkin uskon, että sen, jos saisi toteutumaan, niin se olisi niin kuin aivan älyttömän iso juttu. Mutta sitten sitä selviteltiin poliisien kanssa ja kaikkien kanssa, niin siinä tulee jos nämä hyväntekeväisyyslaki ja arpajaislaki, rahankeräyslaki, aivan jäätävä soppa saada niin kuin tehtyä. Se loppujen lopuksi se kaatui siihen, että poliisit ei antanut lupaa kerätä rahaa, niin se oli tosi jännää, että jos haluaisit tehdä jonkun hyvän asian puolesta juttuja. Meilläkin oli ideana siinä, että jättäisi 100 pinnaa dokumentoidisti kaikki rahat, mikä tulee sisään, ja jättäisi niin kuin lyhentämättömänä hyväntekeväisyyteen, niin se vaan ei ole mahdollista. Se on hyvin hankala. Se on tosi erikoista. Miksi tämä ei voitaisi tehdä kuin hyvän asian puolesta? No minä kävin tuon polun nimenomaan läpi. Eli mullahan on yhdistys, joka jakaa 100% eteenpäin. Ja törmäsin kyllä tähän ihmettelyyn ja tähän ongelmaan monessakin vaiheessa, että mikä koira tähän on haudattu ja mihin kohtaan pihaa. Että eihän tässä ole mitään järkeä, että jakaa 100% pois. Että joku kusetushan tässä täytyy olla. Kuka semmoista tekee? Ja mä nyt sitten onneksi tässä tapauksessa taas on hyvä asia, että tämä mun tilanteeni on mediassa näkyvissä, koska sit on aika helppo sanoa, että no pistä Googleen nimi, niin sä ymmärrät, että mä voin tehdä tämmöistä. Mun ei tarvi saada siitä mitään. Ja se ei ole mulle ongelma, että mä joudun maksaa lennot ja majoitukset ja bensat ja mitä nyt onkaan kuluja siinä. Mutta toisen kautta ajateltuna, niin toi on kyllä myös ihan hyvä, että poliisi on tarkkana noissa, koska minäkin tunnen henkilöitä, ketkä on lastenklinikan piikkiin muun muassa kerännyt aikanaan rahaa. Hyvä frendini kävi lusimassakin siitä, että siellä on takana on niin paljon semmoisia, missä on ollut väärinkäytöksiä ja missä on ihan puhtaasti rakennettu vaan tuommoinen konsepti ja sitten vedetty rahat liiviin. Mutta niissähän on taas sitten ollut se, että se jakoprosentti on ollut joku pieni, että 5% laitetaan hyväntekeväisyyteen, 95% menee kuluihin. Ja sitä kautta on niin kuin puliveivattu se homma. Mutta omassa toiminnassa on sillä lailla helppo, koska yhdistyksen säännöissä lukee, että 100% jaetaan pois. Rahankeräysluvassa on, että 100% jaetaan pois. Niin mähän lähden siitä saman tien lusimaan siinä kohtaa, kun mä toimitan tiliotteet. Ja siellä näkyy, että joo, sieltä on rahaa siirretty. 2 euroa mun tilille, niin mä en enää silloin noudata sitä rahankeräyslupaa. Ja se homma loppuu sitten siihen. Ja sen jälkeen se on sitten poliisitutkinta ja pallo jalassa. Mä oon pyrkinyt tavallaan vetämään maton jalkojen alta kaikilta vinkujilta valmiiksi. Kukaan ei pääse sanomaan mistään mitään. Joo, meillä se taisi todellisuudessa, jos nyt oikein muistan, niin jäädä siitä arpajaislaista kiinni. Et meillä oli semmoinen konsepti siinä suunnitteilla, että tämmöiset tunnetut hahmot, voi olla artisteja tai urheilun puolelta tunnettuja hahmoja, bisnesmaailmasta tunnettuja hahmoja, loisi tämmöisen oman kerran elämässä kokemuksen. Sanotaan, että esimerkiksi sinä loisit oman kerran elämässä kokemuksen, vaikka nyt, että menisit omille seuraajille pitämään henkilökohtaisen koulutuksen aiheesta tai että menisit viettämään päivän jonkun seuraajan kanssa ja sitten se henkilökohtainen kokemus jaettaisiin, tämmöinen kerran elämässä kokemus, mitä ei voi ostaa, niin jaettaisiin, niin
arpalipukke, tai arpalipukkeella voisit ostaa mahdollisuuden voittaa sen kokemuksen. Ja sitten niin kuin ne ihmiset aina, kun se kuvat, teet itsestään se haasteen, niin se kuva, niin haastat toisen ihmisen mukaan niin, siihen, niin. Että se niin kuin kasvasi siitä sille lumipallon tavoin. Niin sitten siinä oli se, muistaakseni silloin, että kun nyt kyseessä oli aineeton palkinto, ei aineellinen, eli ei annettu mitään fyysistä, niin sitten sille pitäisi määritellä joku hinta, mitä se maksaisi, mutta miten sinä määrittelet hinnan millekään, jos se on jokaisen ihmisen kerran elämässä kokemus, niin se hinta määrittyy varmaan jokaisen päässä eri tavalla. Et sille ei voinut rakentaa mitään oikeaa hintaa, jonka takia arpajaislaki ei hyväksynyt tämmöistä mahdolliseksi. Se on erikoista. Niin. Mut, kuten sanoit, niin ymmärrettävä toisaalta. Niin, kyllä ne koittaa tietenkin minimoida kaikki mahdollisuudet, että joku onnistuisi keksimään jonkun tuommoisen monimutkaisen puliveivaussysteemin. Sen takia tämä oma homma on aika maailman yksinkertaisin, että yksi ainoa ihminen, joka kerää, yksi joka jakaa, ja se on siinä. Näinhän se on. No aika ison muutoksen teki sitten, jos tämä kaikki lähti siitä Rikkaat ja rahattomat TV-sarjasta, niin tavallaan aika iso muutos tuli sunkin elämään, jos tämä hyvän tekeväisyys ei millään tavalla ollut läsnä ennen sitä. No se oli, mutta mä en ole siitä mitään puhunut. Mä oon nyt vasta tämän joulun yhteydessä siitä maininnut ja mun yhdistyksen sivuilla on myös mainittu asia, että mä olen hyvin merkittävän rahan antanut pois omistani tässä nyt niin kuin useamman vuoden aikana, ennen jo Rikkaat ja rahattomat -kokemusta. Mutta se kokemus oli kyllä sellainen, mikä vahvisti aika paljon sitä toimintaa. Että jos mä nyt Espanjassa olen paljon auttanut, siellä ei ole samantyyppistä ammattipyytäjähommaa kuin täällä. Eli siellä ei ole semmoisia ammattikerjäläisiä niin paljon kuin Suomessa on. Vaan siellä on reppureissaajia, joilla on käynyt jotain. Niiltä on varastettu kaikki tavarat, passit, kaikki mennyt. Tämän tyyppisiä tarinoita, niin musta on jotenkin hienoa siellä sitten vaan sanoa, että voitko ottaa hetken käyn tuossa automaatilla. Ja sitten auttaa heidät pois siitä tilanteesta. Mutta mun kaikki apu on aina sellaista, että mä teen sen itse löytämällä nämä tahot. Mä en koskaan auta sellaista, joka pyytää. Mä oon tästä hyvin tarkka. Ihan sen takia, kun mä tiedän sen, kuinka paljon on ammattipyytäjiä. Ja koska mä oon itse ollut historialtani hyvin vahvasti rikollismaailmassa 25-vuotiaaseen asti, mä tiedän sen, että mä tekisin tänä päivänäkin puolessa tunnissa kaikki dokumentit, millä mä voisin vakuuttaa, että mä oon hädässä ja pulassa. Ja että mulla on tauti, mihin mä kuolen kohta, että mä tarviin lääkkeitä ja rahaa niihin ja mitä vaan. Mä tiedän sen, miten helppo ne on tehdä. Sen takia mä en anna pyytäjille koskaan mitään, koska kuka tahansa on voinut rakentaa sen roolin itselleen. Eikä mulla aikaa lähteä selvittämään henkilökohtaisesti, että onko joku nyt oikeasti hädässä vai ei. Siksi mä en vastaa rahan pyyntöihin ollenkaan. Tuleeko niitä paljon? 100 päivässä tällä hetkellä. Suunnilleen, kun on lehdessä näitä juttuja ja kun on somessa aktiivinen, sitten kun mä palaan tuonne taas etelään, niin veikkaan, että se tippuu 100 viikossa, mutta sitä luokkaa. Se on aika paljon. Siitä huolimatta, että mä sanon lehtijutuissa ja kaikissa haastatteluissa, kuten tässäkin, että mä en vastaa rahapyyntöihin, niin silti tulee. Ja ne on aina sellaisia, että näin kyllä, kun sanoit, että et vastaa rahapyyntöihin, mutta kun minulla on tällainen tilanne, että minulla on aito hätä, aivan, mutta kun ne kaikki sanoo, että minulla on aito hätä. Ei kukaan ole siellä sillä, että hei, keksin juuri tällaisen kusetuksen, pyydän sulta nyt rahaa. Ei, vaan kaikki sanoo sen saman, että mun hätäni on aito. Mä tarviin oikeasti rahaa. Näinhän se on. Miten onko tämä hyvän tekeväisyys sulla ollut sitten niinku jo se oli tosiaan 25-vuotiaaseen asti, eikö se ollut tosi syvällä rikollisuudessa? Joo. Ensimmäistä elämää, 25 vuotta. Niin oliko tämä hyvän tekeväisyys läsnä jo silloin sinun elämässä vai onko se tullut sitten sen rikollisuuden jälkeen? Että onko siinä jotain semmoista itsellesi, että se koet, että pitää hyvittää jotain tekoja, mitä on aikaisemmin tehnyt ja sen takia haluaa lahjoittaa rahaa hyvän tekeväisyyteen? Vai mitä sä ajattelet, mistä tulee? No nyt voisi tietenkin esittää hyvää ihmistä ja sanoa, että kyllä juu, haluan hyvittää jotain. Ei ole kyllä siitä kysymys, että mä oon ollut aina avulias. Että jos kaverit on tarvinnut jotain, niin mä oon voinut käydä heille rakentaa asioita tai laatottamassa kylpyhuoneen tai jotain vastaavaa. Mutta en ole silloin rikollisaikana en ole rahaa jakanut mihinkään. Eikä tässäkään ole niin kuin mun mielestä tämmöistä hyvitysasiaa, koska ne asiat, mitä me tehtiin, niin nämä niin kuin hyvitykset ei osu nyt mitenkään kohdalleen.
että mä käyn tuolla ruokajonoissa jakamassa rahaa käteen. Ei se osu lainkaan siihen, niin kuin, mihin me ollaan aiheutettu ehkä taloudellista miinusta silloin aikanaan. Et ei se kyllä siihen liity. Ja se tulee vaan sisältää, että haluaa tehdä hyvää aidosti. Joo. Ja niistä reaktioista, kun näki sen ja tajus, kun nimenomaan kun tajus sen, kun ite niin kun mä voin mennä verkkokauppaan ja ostaa huvikseen Apple MacBook Proon, jos mä saatan tarvii sitä joskus johonkin. Se maksaa 3 000 vähän päälle se nopea versio. Enkä mä niin kun mieti, eikä mun ole tarvinnut miettiä, että onko se paljon vai vähän rahaa. Vaan se on vaan semmoinen, että läpällä ostaa ja pistää jonnekin kaappiin. Mulla on yksi iPadin tablettikin se iso versio. Kerran ostin, mä en ole kertakaan käyttänyt sitä. Siellä on joku siellä niin kuin kaapis. Mutta sitten just tässä hommassa, että mun piti laskea mun kauppalasku tuossa rikkaita rahattomat ohjelmassa ja oikeasti katsoa kaupassa, mitä ne maksaa ne tavarat. Ja etukäteen, kun mä arvioin, mua pyydettiin arvioimaan ne hinnat, mitä ne maksaa, niin eihän mennyt sinne päinkään. Ei mulla mitään aavistusta, no ei ole tänä päivänäkään, mitä joku makkarapaketti maksaa. Että onko se 1 euro, 5 euroa vai 8 euroa, en mä tiedä yhtään. Niin se, että joutui elämään ton aikaa katsoen kaikki hinnat, niin siitä niin kun tuli semmoinen fiilis, että ei helvetti. Ja kun ei tämä elämä ei jatku lopullisesti kuitenkaan ja mitään ei saa mukaansa, niin silloin voi niin kun pikkasen pistää siivua muuallekin. Näinhän se on. Se on tainnut aika aktiivisesti myös haastaa muita ihmisiä, jossa oli tämmöiset perusihmiset ja jossa oli miljonäärit, mitä haastoit tähän niin kuin hyvän tekeväisyyteen, niin miten tämä toteutui? Tuntui, että sieltä niin kuin näiltä, mitä kutsuit siinä perusihmisiksi, niin sieltä taisi tulla aika hyvin lahjoituksia näiltä ihmisiltä. Se oli ihan käsittämätön homma. Mä arvasin kyllä, että tämä ensimmäinen haaste, minkä mä heitin Kim Väisäselle, josta siis mulla ei mitään mielipidettä hänestä. Tämä ei ollut mikään niin kuin kiusanteko tai mikään semmoinenkaan. Mä uskon, että hän on hyvä liikemies ja semmoinen käsitys mulla on. Hyvin myös semmoinen niin kuin vittumainen kaveri välinen, suorapuheinen sälli, mikä on hyvä asia kaikin puolin. Ja hän todennäköisesti vihaa mua tänä päivänä, mutta ei se mitään. Vihaa mahtuu maailmaan. Heitin sen haasteen ihan puhtaasti sydämestä ja toivoin, että vaikka hänkin saa varmasti paljon pyyntöjä joka viikko, joka päivä, niin toivoin, että hän voisi tämmöiseen hommaan lähteä mukaan. Mutta niin kuin on todennut toi somessakin, että eihän kenelläkään ole velvollisuutta antaa omia rahojaan pois minnekään. Ei ole Väisäsellä eikä kellään muullakaan varakkaalla. Mutta mä halusin kokeilla sen, katsoa, että vastaako hän, jos hän vastaa, niin mitä hän vastaa. No hän ei vastannut mitään, mikä oli ehkä vähän yllättävää ja kevyt pettymyskin, että olisi vaikka vastannut, että hei, en todellakaan anna, että joka päivä kysytään kaikkea. Se olisi ollut mun puolesta ihan fine, mutta jokainen tekee tavallaan ja mä sitten mietin, että mä en halua tuhlata aikaa. Että on nyt ollut tässä pinnalla tämä juttu. Ihmiset on vielä joulumielellä ja auttamismielellä ennen kuin tulee tammikuu ja alkaa karu kevät. Niin heitin sitten haasteen miljonäärit vastaan kansalaiset. Ja ideana se, että löytyykö sitten pienistä lahjoituksista 27 000 € 2,5 viikon aikana. Että voitaisiin sillä sitten ilmoittaa Hurstille, että seuraava joulu on turvattu ja heitin porkkanaksi sitten tonne, että jos löytyy piensijoituksista toi raha, niin mä maksan taas omasta pussista ton 25 vuoden. Ja meni vuorokausi, vähän päälle vuorokausi, niin 36 500 € mä tilitin sitten Sinihurstille rahaa. Eli heillä on nyt siellä sitten se puskuri, millä voivat ensi joulujuhlan maksaa ja tietävät, että se onnistuu ja se järjestyy ja sitten mun lupauksen kautta taas toi vuosi 2025 on turvattu tämän myötä. Ja nyt on itse asiassa jo tullut kysymyksiä mulle, että voisiko joku osallistua mun kanssa siihen 2,5 maksamiseen. Että kävisikö tämmöinen, että henkilö tai yritys X olisi mun kanssa maksamassa sitä. No totta kai se käy. Pointtihan on se turvata se 25 vuosi. Se on just näin. Se on jännää. Totta kai ei voi laittaa, että nyt toinen puoli ja toinen puoli, toinen antaa aina rahaa, että nämä miljonäärit ei ikinä anna rahaa, että tälle vetää myöskään ääripäihin stereotypioihin, mutta se oli jännää. Olin kesällä reppureissaamassa tuolla Etelä-Amerikan suunnalla ja aloitettiin reissu Brasiliasta ja sitten satuttiin mennä tämmöiselle jalkapallomatkalle, missä sattui olemaan mukana yksi tämmöinen asukas, joka oli favelasta, eli sieltä paikallisista slummeista. Ja se oli saanut yhdeltä, ne oli tutustunut sattumalta muutamaan tähän meidän ryhmän
tai jäsenen, ketkä oli mukana siinä ryhmässä, ja ne oli kuullut, että Flamengo-niminen jalkapallojoukkue on sen niin kuin lempijoukkue maailmassa, ja se rakastaa niitä henkeä ja veren, mutta sillä ei ole ikinä ollut varaa mennä katsomaan ottelu. Mm. Nämä ihmiset nyt sattuivat sitten ostaa sille lipun siihen matsiin, ja se oli meidän kanssa katsomassa sitä ottelua. Henkilö sieltä favelasta ei ollut koskaan käynyt ennen siellä Maracanã stadionilla katsomassa jalkapalloottelua, se oli niin kuin aivan uskomaton päivä hänelle, mutta se oli hieno hetki, tultiin sitä ottelusta takaisin, mentiin sinne favelaa kohti, jätin itse pari pysäkkiä aikaisemmin pois, mutta se henkilö nimeltä Digao, niin muistan, kun siellä metrossa oltiin, odotettiin jotain seuraavaa pysäkkiä, niin siinä sattui joku semmoinen sokee nainen kävelemään ohi, ja hän pyysi just rahaa kaikilta, niin siellä oli niin kuin paljon länsimaalaisia, selkeästi varakkaita ihmisiä, joilla oli rahaa, niin kaikki jätti huomioimatta sen niin kuin soken naisen. Niin sitten oli tämä yksi kaveri, henkilö, joka on favelasta. Niin. Henkilö, jolla on varmasti vähiten kaikista rahaa. Siinä on metrolippukin ostettiin sille, koska ei hänellä ollut varallisuutta. Niin loppujen lopuksi ainut ihminen, joka päätyi antamaan kolikoita sinne, oli tämä Digao. Hän jotenkin alku ei huomannut, se huomasi, että joku meni ohi tuosta, hän pyysi rahaa, niin hän otti siis niin kuin melkein juoksi hänet kiinni ja tiputti sille rahaa. Et se oli jotenkin tosi jännä nähdä, että miten ihminen, jolla on todennäköisesti vähiten kaikesta, niin silti jakaa niistä omistaan. Niin, siinä tilanteessa tietää paremmin, mitä se tilanne on, kun pitää olla käsi ojossa jossain. Että eihän moni varallisuutta omaava ole ikinä kokenut sitä, ja se on helppo sillä tavalla ehkä sitten ohittaa. Kyllähän varallisuutta omaavat monetkin lahjoittaa, ne tekee sen salassa, ne ei kerro siitä mitään minnekään. Ja tämäkin on semmoinen asia, mistä sitten muutama tuolla jossain kommenttipalstoilla vinkui, että miksi mä teen tämän julkisesti. Että tämä on nyt tämmöistä oman kilven kiillottamista. Niin mua henkilökohtaisesti ei kiinnosta, mitä musta ollaan mieltä, tai onko se kiillottamista vai ei. Mä oon pyytänyt näitä vinkuja kertomaan, että jos mä tekisin tämän salassa, niin miten mä voisin kerätä vaikka tuon 36 000 euroa salassa? En mitenkään. Mä voin tällä esimerkillä, niin mitä mä nyt touhuun ja otan vastaan kaiken sen paskan, mitä tästä tulee, kun tekee julkisesti. Niin kuitenkin olla esimerkki ja tehdä tämmöistä keräystoimintaa. Koska mä olen itse ollut esimerkki. Sama tämä haaste, minkä mä Väisäselle heitin. Sehän ei ollut mikään tämmöinen haaste, että mä vaan pidän rahat taskussa, omassa taskussa ja heitän haasteen jollekin, että hei, sinä siellä, että maksat tää pois. Mä olin itse juuri maksanut omista rahoista 27 tonnia. Ja jos Väisänen olisi tarttunut haasteeseen, mä olisin maksanut jälleen 27 tonnia omista rahoista. Eli pannut saman peliin kuin hän tai joku muu. Mähän sitten otin yhteyttä 4 miljonääriin yhteensä asian tiimoilta. Ei löytynyt mielenkiintoa. Kim Väisäsen puolustukseksi todettakoon, että hän oli tuossa Leijonan luola-ohjelmassa, mitä tästä on, syksyllähän se tuli TV:stä, ja siinä yhtenä, kuka kävi pitchaamassa, siellä oli tämä, onko se Kommu-app nimeltään, mikä on tämmöinen hyväntekeväisyysalusta. En tarkkaan oikein ole perehtynyt, miten se toimii, mutta kukaan Leijonista ei antanut muistaakseni rahaa sitä yritys, tai se taitaa olla yhdistys virallisesti, vaan se yritys en muista, niin sitä varten. Mutta muistaakseni Kim taisi olla ainut ihminen, joka sattui vaan haluamaan, että se antaa 10 000 euroa niille ilman mitään osakkeita. Että hän halusi vaan lahjoittaa 10 000 euroa toimintaan. Okay. Niin, no niin just siitä täytyy nyt varmasti ihmisiä, jotka on TikTokissa seurannut tätäkin juttua, kun siellä taisi olla videoita, niin saattaa olla henkilöt, jotka kuuntelee, niin muistaakseen Väisänen taisi tehdä tälleen siinä ohjelmassa ainakin. Okei. Joo, no, mutta se on hyvä asia. Yep. Ja hyvä asia myös, että hän tekee sen julkisesti, koska silloin hän toimii esimerkkinä muille. Että hänhän voisi tehdä tuon myös niin kuin siellä tuotannon takahuoneessa ja sanoa, että hei, mä annan 10 tonni teille. Ei se ole esimerkki kellekään. Yep. Et hieno, jos on näin tehnyt. Yep. Ja summia en muista tarkkaan, voi olla väärin, mutta muistelisin, että joku tämmöinen keissi siinä oli, että hän sattui lahjoittamaan sitten rahaa sinne. Okei. Kommu-appille. Hyvä homma. Miten sulla on, tai minkälainen sulla oli rahan merkitys silloin nuorempana, kun päädyit? Se taisi niin kuin oma ura rikollisuuden parissa lähteä tosi nuorena käyntiin. Oliko se jotain 7-8-vuotiaana, kun ensimmäistä kertaa jotain varasteluita teit kaupassa? Oliko se purukumi, mitä päädyit varastelemaan? Niin oliko se kuin paljon, jos lähdetään sitä, oliko se kuin paljon kyse siitä, että halusit vaan saada jännitystä elämään? Vai oliko se sitä, että halusit saada jotakin niin kuin rahaa, varallisuutta, jotakin asioita itsellesi? Se varallisuusajattelu tuli vasta joskus 11-12-vuotiaana ehkä. Sitä ennen se oli vaan sellaista, että haastoin tavallaan itseäni tekemään asioita, mistä mua ei saa kiinni. Eli olin ovelampi kuin kaupan kassatäti. Onnistuin harhauttamaan se jollain ihme diibadaapalla
kaupan takaosaa ja sitten lähti laatikoittain Mars-laatikoita siitä niin kuin karkkihyllystä ja tämmöistä, että se oli kyllä enemmän sellaista niin kuin nokkeluuden haastamista. En mä miettinyt sitä minkään rahan kautta. Ei kukaan tarvii laatikollista Mars-patukoita mihinkään, ei niiltä mitään tiliä. Tai itse asiassa muuten taisi tehdäkin, mähän diilasin niitä. Nyt tuli just mieleen, tämä puuttuu kirjastakin, mähän myin niitä patukoita. Joo, mutta koulussa. Mutta välitunnilla. Mutta se rahan himo tuli vasta silloin joskus 11-12. Joskus silloin. Minkälainen se merkitys oli silloin 12, 11, 13 vuotiaana rahalle? Mitä sä ajattelit, että raha merkitsee sulle? No mun äiti oli kiinteistövälittäjä ja hän oli oma yritys ja sen ei tarvinnut lähteä aamu 8 töihin ruuhkassa, kun muut lähti. Muut sitten lähti. Niin se oli, mä näin rahan sellaisena välineenä, joka antaa vapautta. Et kun sä saat sitä riittävän määrän, niin silloin sä voit itse päättää sun työajat. Sä voit päättää, koska sä lähet ja minne lähet ja lähetkö ollenkaan. Mulla vaan lähti sitten hanskasta se homma oikeastaan niin kun aika vahvasti, että kaikki kaverisuhteet mä jätin pois. En mä mennyt mihinkään nutalle, nuorisotalolle, niin kun johonkin diskoiltaan. Minkä takia? Kun mä voin tehdä jotain, korjata jonkun mopon kuntoa, että se on myyntikunnossa ja myydä sen. Ja sitten se lähti meneen tähän ylitehokkuushommaan, mikä nyt tässä keräyshommassakin on tullut ihan yhtä lailla esille, että mä yritän tehdä aina kaiken tosi tehokkaasti. Ja sitten se vaan jäi päälle. Siitä on hyvin vaikea päästä irti. Eli lapsena se raha merkitsi jollain tavalla vapautta, mutta sitten se tuntui, että se vapauskin unohtui siitä. Että sitten rupesi vaan suorittamaan jatkuvasti. Niin, siis se toi vapautta, mutta mä en silti järjestänyt aikaa, että mulla olisi aikaa olla vapaa. Vaan sitten tuli vain uusia ja uusia projekteja koko ajan ja niitä on ihan tähän päivään asti tullut. Että ei mun kirjaakaan pitänyt kirjoittaa, mutta se yhtäkkiä vaan sitten tuli. Sitten tuli toinen kirja ja sitten ehkä kolmaskin vielä. Mielenkiintoista. Uusi kirja tiedossa. No keväällä varmaan tuosta etelän elämästä. Siellä on kaiken näköistä tapahtunut. Sitä odotetaan. Miten se oliko se, sitten päädyit vankilaan jossain vaiheessa, oliko se siinä 2-5 vuoden tienoilla, sitten päädyit sieltä pois, eikö se näin ollut? Mä olin 2-5, kun mä pääsin ulos, joo, niin mä muistelisin. Niin miten se siinä vaiheessa, kun pääsit ulos sieltä ja olit kuitenkin nuoruudessa tienannut paljon rahaa, siellä oli käsittääkseni paljon rahaa tienattu laillisin keinoin, mutta myös laittomin keinoin, että se ei ollut, että olit pelkästään rikollisuuden parissa, että sulla oli paljon sitä niin kuin laillistakin työtä, mitä teit ovelle ja niin miten sitten kun pääsit pois linnasta ja päätit, että nyt oma rikollisuus saa riittää tässä vaiheessa, että nyt keskitytään niihin laillisiin töihin, niin minkälainen muuttuiko se rahan merkitys jollain tavalla siinä vaiheessa sulla? Kyllähän se raha on erilaista rahaa silloin, kun sä oot tehnyt sen eteen niin kuin rehellisiä töitä, mutta pakko myöntää, että ne mun työt oli niin hyväpalkkaisia, että ei se nyt, jos sä meet ravintolakappeliin 6 tunniksi, kattelemaan naisia ja sitten saat siitä 550 euroa markkaa aikana 3 tonnia käteen, niin ei se nyt tunnu silti siltä, että sä oot tehnyt paiskinut duunia sen eteen. Että ei sillä rahalla oikein semmoista arvoa ehkä ollut mulle koskaan, mitä sillä kai pitäisi olla tai niin kuin normaalisti on. Et sitä niin kuin, mutta se voi vaikuttaa myös tähän nyt tällä hetkellä. Kun mä laitoin jonnekin kommenttiin, että 27 tonnia, että se on kahvirahaa niin kuin jokaiselle miljonäärille, niin siellä oli useampikin vähän niin kuin sitä vastaan, että ei ole, että se on hirveä summa rahaa. En mä koe sitä niin, että se on hirveä summa rahaa. Saahan sillä henkilöauton, kai ehkä jonkun auton räppänän tai jotain, niin joo, silleen tavallaan, mutta en mä koe sitä, niin kuin, en mä niitä jäänyt murehtimaan niitä euroja, että voi nyt meni kauhean paljon rahaa tuossa. Mutta se on varmaan sitten kans suhteellista, että millaisia rahoja sä oot pyöritellyt, mikä tuntuu paljolta ja mikä sitten ei tunnu paljolta. Oma mielipide on se, että jokainen miljonääritittelillä julkisuudessa pyörivä, niin pystyy tuommoisen 2-7 helposti kaivamaan ja viskaamaan sen mihin tahansa. Jos sulla on oikeasti miljoonia, niin silloin. Niin, riippuu kuinka, että onko se miljoonat niin kuin pelkästään osakkeessa kiinni, vaan onko sitä käteisenä, niin siinä on varmaan paljon, että varmaan monella on miljonääritittelillä omaava, niin se ei ole kovin likviditeetti, ei ole siellä hirveästi taustalla, että se on jossain oman yrityksen osakkeessa tai osakemarkkinoilla tai kryptomarkkinoilla tai vastaavassa kiinni, että sitten se on hankala siitä. Pelkästään paperilla.
mutta yhtä lailla tuon 27 tonnia minä otin kryptoista pois karhumarkkinassa. Mä voin kertoa, että niin kuin tiedät varmasti, niin se 27 tonnia ei edes tänä päivänä enää ole vain 27 tonnia, vaan se on nyt joku 36 tonnia, 37 tonnia. Mutta otin silti pois. Ja omasta mielestäni yhtä lailla joku muukin voi ottaa pois osakkeistaan tai mistä vaan. Se on just näin. Koetko, että sä oot tehnyt sitä, tai niin, koetko, että oot sä tehnyt asioita? Sekin niin kuin tunnut, että sä oot jatkuvasti jonkun projektin parissa, sulla on useita yrityksiä, kiinteistöjä, kryptovaluuttaja, niin teet sä niitä asioita sitten niin kuin rahan takia? No kai, se on pakko melkein silleenkin sanoa, koska jos ei tekisi, niin sitten ei varmaan hirveän paljon jaksaisi perehtyäkään asioihin. Että kyllähän kryptomarkkinakin on semmoinen, että jos sä teet sitä ihan huvikseen, niin sä voit vippaa mihin vaan Shiba Inuun kaikki rahat ja katella sitten, että mitä niille käy. Mutta kyllä mä käytän aikaa tosi paljon markkinan tutkimiseen ja pyrin tietenkin maksimoimaan rahan. Mutta se on semmoinen, mikä on ohjelmoitu ihmiseen, että kun sä oot kasvanut siihen, että joka euro pitäisi kaksinkertaista tai viisinkertaistaa, no kryptomaailmassa satakertaistaan, niin niin kyllähän se niinku raha siinä motivoi, mutta ei sen takia, että mun tarvitsisi ikinä ostaa enää mitään niillä rahoilla, vaan se, että jos sitä saa maksimaalisen määrän hankittua, niin voi tehdä taas uusia tämmöisiä ruokajonohommia tai ihan mitä vaan. Sitä voi pistää niinku hyvään. Kyllä, eli ei ole tämmöistä esineitä itselle, materiaalia, ei ole tarvetta yhtään enää tässä vaiheessa. Mikä se oli nuorempana? Onhan se ollut sitä jo vähän autohommia ja prätkiä ja veneitä ja vesijettejä ja tämmöisiä. Että onhan ne ollut niinku siellä sillä lailla, että kun on 300 tonni jossain kohtaa niinku löysää käteistä, niin ostan veneen. Mutta sekin piti aina ostaa niin, että saa myytyä sen satkun voitolla eteenpäin. Eikä niin, että ostaisi valmiiksi jonkun muun niinku fiksaamman. Et aina siinä on se bisnes kulkenut jotenkin mukana kaikissa mun veneissäkin. Yksi mimmikaverikin kerran ihmetteli, että et sä eikö sä vois ostaa kerran semmoisen veneen, mitä ei ensin tarvii niinku räpeltää 3 kuukautta kuntoon, vaan että heti pääsis vesille. No, mutta ei se kannata. Mieluummin ostaa huonoa ja pistää kuntoon. Sitten kun se on kunnossa, aina mimmikin tiesi, että mä myyn sen pois heti. Eli se ilo siitä veneestä jää sitten kuitenkin niinku ihan nolliin. Jep, eli selkeästi siinä on taustalla, että kun tietyn elämäntyylin varmaan saa pidettyä, mihin on tottunut, niin sitten sen lisäksi niin hirveästi sitä ylimääräistä rahaa enää tässä vaiheessa tarvitsee, että se on enemmänkin varmaan pelimerkki, millä itsellensä voisin kuvitella mittaa, että kuinka hyvin onnistuu siinä asiassa, mitä ikinä tekeekään. Se on, niin, niin kyllähän se on niin kuin toikin mulla, toi touhuminen vähän niin kuin monopolipeliä pelaisi. Mä koitan olla varovainen vaan just siinä, että mä en anna liikaa semmoista kuvaa, että ei ole mitään väliä, mitä teet rahoillas, koska sitten joku liian nuori seuraaja saattaa ajatella, että hänkin voi pistää kaikki rahansa johonkin. Niin kuin huiskis vaan. Niin, kaikki sipainuu. Ja sitten kun niille käy huonosti, niin sitten onkin huono homma, koska hän ei ole turvannut tulevaisuuttaan millään tavalla. Itsellä oma tulevaisuus on kuitenkin sillä mallilla, että ihan sama mitä mun kryptosalkulle käy tai niin kuin mille tahansa asialle. Ei sillä ole mitään väliä. Mä elän mun loppuelämäni takuu varmasti niin kuin tekemättä mitään. Mutta jotain pitää puuhata. Jotain pitää kuitenkin niin kuin se on luonteessa. Niin, ja myös tuntuu, että vaikka tosiaan koko omaisuus lähtisi tässä vaiheessa sinultakin, kaikki kryptot ja kiinteistöt ja kaikki omaisuus, että mentäisiin nollaan, niin myös tuntuu, että semmoinen se osaaminen ja ymmärrys, mitä on kerryttänyt eri asioihin, niin sehän on se todellinen varakkuus siis siinä mielessä, että jos sulla niin kuin huomenna heräsit siihen, että sulla olisi 0 euroa tilillä, sulla olisi mitään omaisuutta, niin kyllä myös tuntuu, että varmaan annetaan 12 kuukautta, niin siellä olisi keskimäärin taas enemmän rahaa kertynyt kuin monelle muulle ihmiselle pankkitilille. Kyllä se näin menee, koska on olemassa ne, niin kuin se, semmoinen tietotaito. Mä en ole hyvä missään. Mä oon keskinkertainen monessa asiassa, mutta mä oon niin monessa asiassa keskinkertainen, että mä tiedän täysin varmaksi, että tällä mun niin kuin työmoraalilla ja ahkeruudella ja keskinkertaisella osaamisella mä saisin töitä aivan varmasti viikossa, koska mä olisin aktiivinen, mä menisin etsimään töitä. Mä todennäköisesti täysin rahattomana mä menisin jonnekin, mihin mä haluan mennä töihin. Mä ehdottaisin, että supi, puhutaan takahuoneessa omistajan kanssa, mä tuun ilmaiseksi sulle töihin. Käyks vaikka 3 viikkoa, annat mulle vaan safkat. Niin mä todistan sulle, että mä oon hyvä työntekijä.
ja sit sä voit päättää. Sä voit pistää mut pihalle tai sä voit jatkaa mun työsuhdetta. Okei, onhan siis se riski, että se sanoo 3 viikon kuluttua, että ei hän nyt oikein niin kun tarviikkaa tämmöstä, jos hän ei tarvitse työntekijää. Mutta mä uskon olevani helvetin hyvä työntekijä, jos mä jotain työtä lähden tekemään. Eli mulla on täysi luotto siihen, jos jotenkin, no näin ei voi käydä mitenkään, mutta jos kävisi niin, että mä menettäisin kaiken, niin en mä hetkeäkään mieti. Mä lähtisin sieltä takaisin ylös. Ja tää on semmoinen tärkeä juttu, tää työllistymishomma. Joka kerta, kun joku laittaa mulle jonnekin kyselyyn kommentteihin tuonne videoihin, että miten saisi vähän rahaa, kun ei ole yhtään rahaa. Sitten kun mä paan siihen kysymykseen, että mitkä sun alueen, omakotialueet sä oot käynyt läpi, ja listaan ne tähän, mistä sä oot käynyt kysymässä ovelta ovelle duunia. No en mä nyt ole kyllä, mutta kun ei siellä kyllä oikein ole mitään kuitenkaan. Aivan, no niin, sä oot ollut sohvalla, kun ei siellä kuitenkaan ole mitään. Niin jengi on aika lailla laiskaa nykypäivänä itse tekemään asioita. Odotetaan vaan, että joku työvoimatoimisto soittelee ja antaa sulle jonkun huippuduunin tosi hyvällä palkalla. Sitten jos ei anna, niin haukutaan yhteiskunta pystyyn. Mitä sä oot tehnyt itse kaikki ne päivät, kun sä voisit käydä eri paikoissa kysymässä aktiivisesti töitä? Mä oon asunut omakotitaloissa ihan tarpeeksi paljon ja mä vakuuttaa, että jos koskaan kukaan olisi tullut multa kysymään, että onko sulla mitään duunia? On. On lumitöitä, on pihatöitä, on risusavottaa, on maalaamistöitä, ihan mitä vaan töitä, niin kuin vaikka kuinka paljon. Kukaan ei käynyt koskaan kysymässä. Ei kukaan. Niin, nämä on pieni juttu, mutta niistä lähdetään niistä pienistä jutuista. Niin me edetään vuotta 2024, on niin kuin loputtomasti mahdollisuuksia tienata rahaa. On kotitöitä, meillä on keksintö nimeltä internet, mikä mahdollistaa miljoonia erilaisia tapoja tienata rahaa niin kuin ihan hetkessä, että se on oikeasti täysin viitsimiskysymys nykypäivänä. Et se on erikoista, että minkä takia se on niin, että kuitenkin voisin kuvitella sekin, että olet niin paljon esillä sosiaalisessa mediassa, niin varmaan jonkun verran tulee näitä pyyntöjä, että hei, voitko auttaa, miten mä voisin tehdä rahaa, miten voisin niin kuin mennä eteenpäin, miten voisin oppia uutta, niin, mutta minkä takia ihmiset ei tee sitä asioita se eteen? Tämä on hyvä kysymys. Mä en henkilökohtaisesti noihin yleensä vastaa, koska niitä tulee niin paljon. Korkeintaan mä vastaan, että luen mun 2 kirjaa. Mä olen siellä näistä asioista luennoinut. Luen ne kirjat sieltä pois. Mikä on se laiskuuden syy? Mä en tiedä. Miksi? Miksi ei jakseta lähteä mitään selvittämään? Kun mä olin kakara, niin esimerkiksi autot piti korjata ilman mitään internettiä. En mä voinut katsoa YouTubesta mitään tutoriaalia, että miten vaihdetaan pakosarja Audi R8, vaan mun piti vaan lähteä tekemään ja katsoa, että mitä tässä käy, miten tämä irrotetaan. Nykyään kaikki on netissä. Sä voit opiskella kaiken sun vapaa-aikas, ihan mitä tahansa asiaa, ja sen jälkeen lähteä tekemään sitä, tekemään sillä rahaa. Mutta ei, jos se on se PlayStation, se juttu, mikä kiinnostaa, ja jossain niin kuin netissä roikkuminen ihan muuten vaan keskustelupalstoilla haukkumassa muita ihmisiä, niin ei siitä niin kuin hirveän hyvä lopputulostu siinä kohtaa, että se on aika raskasta katsoa välillä. Niin, kyllä minusta tuntuu joskus on pohtinut sitä, että todennäköisesti nykypäivänä on helpompaa kuin koskaan menestyä, jos nyt puhutaan menestymisestä tämmöisessä niin kuin vaikka liiketoiminnassa menestymistä, niin se on todennäköisesti helpompaa nyt kuin 20 vuotta sitten, koska myös tuntuu, että ihmiset on enemmän, onko se nyt niin kuin laiska vai että ne on niin kuin liikaa häiriötekijöitä, niin jotenkin tuntuu, että ne, ketkä viittii vaan tehdä asioita nyt, niin ne kyllä melko varmasti menestyy, jos ne tekee vähäkään oikeassa porukassa oikeita asioita järkevästi. Joo ja ei. Joo ja ei, sen takia ei, että verotuskäytännöt on nykyään aika toisia. Aikanaan esimerkiksi mun nuoruudessa mä pystyin ostamaan niin monta autoa, kun mä halusin per vuosi pistää ne kuntoon myymään yksityishenkilönä. Ja se oli laillista. Siitä ei mennyt mitään veron välistä. Mä voin ostaa 100 000 veneen, pistää sen kuntoon 3 viikossa, myydä sen 220 000 pois. Ja siitä ei mene veroa. Ja se on laillista. Se ei ollut mitään veronkiertoa. Kunnes verottaja jossain kohtaa laittoi tämmöiset rajat, että mikä katsotaan sitten niin kuin että se alkaa mennä yritystoiminnaksi. Ja se loppui silloin tietenkin siihen se toiminta. Tai edelleen jotkut varmaan tekee sitä, mutta sitten se on niin kuin jo laitonta, jos tekee semmoista. Ovihommien aikaan, niin mä en usko, että kovin moni ovimies kauheasti suuttuu, jos mä sen kerron ja paljastan, että eihän silloin mitään veroja maksettu ovituloista. Kun sä illassa lyöt sen 550 euroa tai 3000 markkaa,
vähän illasta riippuen taskuun puhtaana, niin onhan se nyt niin helppoa rahaa, että sellaista on ehkä vähän vaikea tänä päivänä vastaavasti saada, koska kaikki verotetaan ja maailma on muuttunut. Tuosta on 30-35 vuotta aikaa näistä mun tarinoista, mutta mahdollisuudet on myös kasvanut internetin myötä ja totta kai. Niin, ja totta kai siinä on toinen puoli, niin on se, kun globalisoituu maailma, niin mahdollisuudet kasvaa, mutta samaan aikaan kilpailu totta kai kovenee siis siinä suhteessa, että se, että nyt on ihan samanlaiset mahdollisuudet siis käytännössä mistä tahansa Suomeen menestyy, jos puhutaan tämmöistä erityisesti internetpainotteista bisneksistä. Totta kai täällä on erilaiset mahdollisuudet, vaikka pääkaupunkiseudulla menestyy tietyn tyylisessä liiketoiminnassa, mikä vaatii sitä läsnäoloa siellä paikan päällä, mutta että niin kun se on varmaan tasottunut huomattavasti se suhde, että sillä ei ole niin paljon väliä, että missä fyysisesti sinä olet enää. Joo, ja etätyötähän on paljon niin kuin Espanjassakin esimerkiksi. Aika moni lähtee sinne etäduuniin. Niillä on joku, mä oon vaikka taksikeskuksen duunissa ja siellä ne nötköttää, kattelee terassilta palmuja ja vastailee taksitilauksia. Eri niin kuin mahdollisuudet on nykyään kuin silloin entisaikana. Kyllä. Sä oot paljon itse tosiaan, puhuttiin tuosta miljonääristatuksesta ja se varmaan jonkun verran voisin kuvitella, että ehkä triggeröi osaa ihmisistä. Ja sä oot tosi paljon mediassa esillä, siellä on Seiskassa ja Iltalehdessä, Iltasanomissa ja TV:ssä tulee, että Henkka, miljonääri Henkka aina näkyy tälleen. Niin minkälaista palautetta siitä on ihmisiltä tullut? Miten ihmiset suhtautuu siihen, että sitä miljonääri-sanaa tuodaan jatkuvasti siinä nimen yhteydessä? Ensimmäisen kerran mä törmäsin tuohon varmaan joskus 5 vuotta sitten ehkä suunnilleen. Ja se tuli mun talon kautta. Mä en muista, olisiko se ollut Iltalehti, kun ensimmäisen kerran otsikoi, että suomalaismiljonääri sitä ja tätä. Katoin, kun mä näin sen otsikon, että no niin, tervetuloa kommentit. Suomihan on, niin kuin moneen kertaan todennut, niin ainoa maa, jossa on niin kateellista porukkaa kuin on. Et heti jos jonkun rahoista mitään puhutaan, niin kyllä se on karmea punainen vaate niin kuin todella suurelle osalle kansaa. Onneksi on poikkeuksia myös. Ymmärsin suunnilleen, mihin se johtaa, mutta niin kuin olen puhunut muutenkin, että kun sä olet aikanaan jo naamas julkisuuteen jollain tavalla, mä en ole mikään julkis, en kohe olevan julkis, mutta kuitenkin naaman julkiseksi antanut, niin mä en voi itse päättää, millä tittelillä mua missäkin määritellään. Ja mä en ole itse koskaan laittanut itsestäni mihinkään, että mä oon miljonääri. Että en ole niin kuin laittanut TV-ohjelmaa, että miljonääri ja sitten oma nimi siihen päälle. Vaan se on lehtien esille kaivoma ja sen jälkeen sitä jatkettu eteenpäin. Mutta ei mulla mitään sitä vastaan myöskään. Mä oon jopa ajatellut asiaa vähän niin, että jos sillä, että mä otan paskaa niskaan, tämän, mitä tästä tulee, tästä miljonääritittelistä, voisi vähän tavallaan niin kuin opettaa ihmisiä hyväksymään myös tällaiset asiat, että rahastakin voi puhua avoimesti, niin se on ihan fine. Mulla ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, koska se on kuitenkin totta, miksi totuutta lähtee kiertelemään ja kun se on jo mediaan pistetty, niin se on ihan samantekevää. Seiska teki tämmöisen miljonääri Henkka sarjan, jota mä naureskelin mielessäni, että nyt tulee todennäköisesti ennätys paskan määrässä, mitä tulee posteihin. Mutta yllättävän vähän tuli. Siis todella vähän. Tuli kyllä, mutta tosi vähän. Mutta kaikista näistä kommentoijista, ketkä mulle pisti jotain tulemaan, mä en lue siis mitään netin palstoja, ellei joku linkkaa mulle, että hei, katos Henkka, mitä täällä on. Mutta muuten, niin kyllä heistä kaikista huomasi sen siitä vihapostista, että heitä ärsyttää se sen takia, että heidän oma tilanteensa on huonompi. Ja he kokee, että nyt se jotenkin paranee se oma tilanne tällä, että mä menen haukkuun ton tyypin pystyyn. He itsekin tietää, että ei parane. Yhtä huono se seuraava aamu on kuin eilinenkin. Mutta tulipa tehtyä. Se on surullinen ajatus, että jollain riittää niin paljon aikaa omassa elämässään, kun voisit olla tekemässä jotain tuottavaa, että löytyy niin paljon, että joku voi niin huonosti, että käyttää oman aikansa siihen, että jossain Suomi24 anonyyminä kirjoittelee jotain negatiivisia kommentteja. Tosi yleistä, mutta se on surullista. Miten se on niin kuin, miten sitä mahtuu tähän maailmaan niin paljon? Niin, ja se kertoo näistä tyypeistä itsestään, että heistä todennäköisesti ei itsestään tuu koskaan mitään, koska he elää vaan tuossa katkeruudessa ja harmittelee, kun muilla menee paremmin ja käyttää aikansa siihen, että ne käy haukkumassa, niin muut pystyy.
ei semmoisesta ihmisestä oikein taho tulla mitään. Se elää vaan siinä omassa kurjuudessaan ja se ei mieti yhtään, että hei, mitä toi tyyppi on tehnyt, mitä mä voisin oppia, että mä voisin tehdä samalla tavalla. Lähtee tavallaan niin kuin monistamaan sitä, mitä nämä on tehnyt nämä varakkaat. Sen sijaan, että haukkuu ne pystyy. Se haukkumisen jälkeen on vähän paha sanoa omille kavereille, että alan tehdä nyt sitä samaa kuin toi tyyppi, jonka mä kävin haukkumassa just hetki sitten. Että, mutta meitä mahtuu täällä vähän joka junan vaunuun. Niin, tämmöinen lause tuli jossain podcastissa vastaan, mitä kuuntelin vähän oikeasti, että people want you to do good, but not better than them. Niinhän se menee. Eli ihmiset on aina tyytyväisiä silloin, ja siinä oli toinen jotenkin sille, että ihmiset on silloin innoissaan kannustamassa sinua, kun sä oot kiipeämässä huipulle, kun se muistuttaa niitä, että se omien tavoitteiden saavuttaminen on mahdollista. Mutta sitten kun sä oot siellä huipulla, niin ihmiset rupeaa vetämään sinua alaspäin, koska se sinun saavuttaminen muistuttaa niitä itseään siitä tekemättömästä työstä. Niin, näinpä juuri. Osa kuitenkin tekee sitä työtä, mutta kun sit osa ei tee, osa ei edes yritä. Ollaan vain maata ja odotetaan, että jostain tippuu taivaalta joku niinku onnenkantamoinen. Ja myös tuntuu, että se eniten se, varmaan tämä vihapuhe, vihaposti, mitä saat, niin se tulee enemmän just sieltä ihmisiltä. Todennäköisesti ei sitä tiedä, ketkä on kuitenkin kotona jatkuvasti tekemättä mitään. Että ne ihmiset, ketkä tekee asioita, menee eteenpäin, niin voisin kuvitella, että aika harvoin ne on laittamassa sitä negatiivista postia. Ei kyllä sen näkee siitä postista. Joskus joku on sitäkin laittanut, että no mistä sä voit tietää, että nämä on kateellisia, kun mä oon sitten vaan kuitannut sen sillä, että no kateellisia riittää. Niin uskokaa tai älkää, mutta sen näkee siitä postin kirjoitustyylistä. Siitä niin kuin, mitä siinä kokonaisuudessa sanotaan, siitä näkee sen. Että johtuuko tämä siitä, että toi ei vaan tykkää mun naamasta, mutta mun niin kuin varallisuusasiat on ihan ok hänelle. Vai johtuuko se nimenomaan siitä, että mulla on jotain, mitä hänellä ei ole. Sen vaan näkee niistä. Totta kai on sitten semmoisia 13-vuotiaita, joita jossain TikTokissa, jotka vaan ihan randomisti haukkuu kaikki pystyyn, koska he voi. Kun he on sillä hetkellä anonyyminä siinä ja just on joku kaveri potkinut koulussa päähän, niin ne tulee kostamaan sen TikTokiin sitten anonyyminä. Koska joillain itsetunto-ongelmaisillahan se on se päivän pelastus, että he pääsee piilosta haukkumaan ihmisiä. Naamatustenhan, niin kuin ei mullakaan, ei mulle naamatusta ole koskaan kukaan tullut sanoa mitään negatiivista. Ei koskaan, ovella kyllä, mutta se on ollut työtehtävissä ja näin. Niin silloin varmaan on ollut vähän alkoholi veressäkin, voisin kuvitella. Sitä myös joo, että kyllä mä suosittelisin kaikille vinkujille, että ettikää käsiin se tyyppi, kenet haluatte haukkua ja naamatusta haukkumaan. Niin siinä niin kuin punnitaan sitten se, että onko henkilöstö oikeasti keskustelemaan siitä asiasta vai ei. Miten sulla tosiaan suurin osa arjesta menee siellä Espanjan suunnalla, käytännön välillä Suomen päässä, mutta tämä oma henkilöbrändi, jos sille voi kuttua, ja tämä sisältö, mitä teet, niin on täysin suomeksi aina tehnyt, mutta miten, ootko huomannut isoja eroja tämmöisessä, nyt jos puhutaan kateellisuudesta teemana, niin Espanjan ja Suomen välillä, onko siellä niinku, muuttuuko mikään siinä nyt, kun ihmisellä on rahaa, niin suhtautuuko ihmiset eri tavalla? Ei Espanjassa ole kateutta. Ei siellä ole. Siellä ei pröystäillä autoilla, että auto on vain liikuntaväline tai liikkumisväline, millä mennään paikasta toiseen. Sen takia autot on ihan klommoilla, eikä ne korjaa niitä. Ei niitä haittaa, että omassa autossa on kauheita narmoja pitkin poikin. Siellä on perhe-elämä tärkeetä, ystävät, läheiset, yhdessä vietetty aika. Se on siellä tärkeetä. Ei ketään kiinnosta, ei tee mitään vaikutusta, että sä vedät jollain Lamborghinilla jonnekin ostarelle. Pikkupojat voi olla silleen, että hei, hieno auto, saaks ottaa kuvan? Mutta ei niinku aikuisiin mitään merkitystä. Kukaan ei tavallaan niinku ihannoi sitä, että sulla on varallisuutta. Se kulttuuri on hyvin erilainen siellä. Onhan sielläkin kateutta tietysti, mutta se on sit valitettavasti aika pitkälti suomalaisyhteisössä. Että se on viety muuttotavarana sitten sinne. Et sitäkin löytyy, mutta ei nyt mahdottoman paljon. Jännää. Ootko koskaan miettinyt, mistä se johtuu? Minkä takia Suomessa on niin paljon kateellisuutta? Hirveän vaikea ymmärtää, mikä se on se juttu. Joku hommahan se vaan on, mikä meillä on geeneissä, koska mä en tiedä mitään muuta maata, missä olisi niin vahva kateellisuus kuin Suomessa. En mitään. Jostain. Onko se tämä pimeys ja synkkyys täällä, että sitten niin kuin kaikki harmittaa. Sitten kun jollain on vähän enemmän, joku pääsee vaikka etelän lomalle, niin se vasta sitten harmittaakin. Hirveän vaikea sanoa. Niin se on.
Miten tuota, puhuttiin aikaisemmin rahan merkityksestä, mutta jos käännetään toinen tämmöinen iso sana, sana menestys, niin mitä menestys tarkoittaa sulle nykypäivänä itsellesi? Miten sä niin kuin määrittelet menestyksen? No, menestystähän on taloudellista menestystä ja sitten on ehkä tämmöistä niin kuin sosiaalista menestystä. Ja kyllä mä sanon, että se sosiaalinen menestys on paljon tärkeämpää kuitenkin kuin se taloudellinen menestys. Että monihan ajattelee ehkä, että mun elämä on jotenkin niin kuin ihan juhlaa ja potenssiin 10 heidän elämänsä, mutta eihän se ole sitä. Koska se materiaali ja se raha, niin ei se tee siitä sun arjesta mitenkään onnellista tai iloista. Ne on sellaisia hetkellisiä, hauskoja juttuja, kun sä voit ostaa uuden auton ja siinä on kaikki ihan vitkuttimia, mutta se menee tosi nopeasti ohi, se homma siitä. Että en mä niin kuin leimaisi menestyjäksi sellaista, jolla on hirveä määrä rahaa tai hirveästi yrityksiä tai isoja yrityksiä, vaan enemmänkin semmoista henkilöä, joka on pystynyt jollain tavalla rakentamaan sekä perhe-elämän että hyvän taloudellisen tilanteen ja pystyy sen kompon kanssa niin kuin elämään sopusoinnussa. Ei daami ei vaihdu kerran kuukaudessa uuteen. Semmoinen niin kuin perus, pystyy yhdistämään perusperhe-elämän, ehkä lapset, farmari, Volvo ja koira siihen kaveriksi ja sitten menestyvä yritys, että se yritys työllistää ihmisiä, pysyy pystyssä. Niin semmoisen mä sanoisin, että se on menestynyt. Ei semmoinen, jolla on vaan hirveä kasa miljoonia tai miljardeja ja notkuu jossain tuolla vetää kokkelia nokkaa Marbellan satamassa. Mä en näe, että semmoinen on menestynyt, mutta moni näkee. Niin, näin se on valitettavasti ja todennäköisesti tämmöinen henkilö ei harvoin niin kuin oikeasti voi kovinkaan hyvin. Ja se on jännä, niin kuin tämmöinen, jos puhutaan asioiden, että jokaisella meillä on kuitenkin todennäköisesti, että haluaa saavuttaa, haluaa saada uusia asioita, niin se on niin kuin, jossain tuli kanssa tämmöinen lause vasta, että it's not nice to have things, it's nice to get things. Eli se asiat, niin kuin, se on ainahan niitä mukava saada niitä asioita. Mutta se ei ikinä se, niinku, ei, kun pari päivähän se menee vaan, niin sen jälkeen, jos sulla on uusi auto, niin se ootat sitä tosi innoissa ja se on niinku, siisti juttu, mutta ei ne mene oikeasti, kun se 1, 2, 3, 4, 5 päivää, niin se on jälkeen, jos jo unohdat ja sä mietit seuraavaa hetkeä, että mitä sinun pitäisi saada, jotta sä luulet, että se olisi onnellinen. Niin, toihan on vähän sama kuin kumppaninhakuasioissa. Mä luulen, että jokainen, ainakin mun ikäinen, tietää sen tilanteen, kun on katsellut niinku, viikkoja tai kuukausia tai jopa vuosia jotain daamia. Sillä, että ei tonku saisi joskus ja onpa ihana ja ihan mitä vaan. Sitten kun tulee se päivä, että teillä tuleekin yhdessä niin kuin hommat ja alatte seukkailla, niin kato, se on muutama kuukausi aika monessa tapauksessa. Niin ei se olekaan enää mistään kotoisin se daami, vaan sitten aletaan jo vähän vilkuilla sinne sun tänne, että miten toi mun sihteeri tuolla. Mutta se on jännää, kun mulla itsellä, siis me täysin tiedostan myöskin tämän asian, että mikä itselle tuo onnellisuutta, niin kokemukset elämässä, ne on niin kuin parhaita. Niihin on kiva käyttää rahaa, vaikka joku kuukauden reppureissu Etelä-Amerikkaan, mitä kesällä teen, niin aivan super siistiä. Mutta sitten niin asiat, niin ei ne tuota joku niin kuin fyysinen joku auto tai tämmöiset, niin ei ne tuo pysyvää onnellisuutta. Sen tiedostaa 100%. Mutta nyt sanotaan vaikka tuossa kuukausi kaksi sitten oli semmoinen hetki, että nyt voisi ostaa oma auton. Et joskus nuorempana on ollut yksi auto, mutta nyt, että pitäisi, kun koiranpentu tulee, niin pitää ostaa vähän kivempi auto, että pääsee niin kuin koiran kanssa sitten liikkumaan tälle, niin oli semmoinen niin kuin ajatus päässä, että niin kuin pakko saada se auto, että niin kuin oli hankala olla onnellinen siinä niin kuin hetkessä, koska koko aika oli mielessä, että pakko saada se auto. Ja samaan aikaan muistan, kun tyttöystävän kanssa puhuttiin sitä, tiedostaa nytten, että hankala olla jotenkin läsnä onnellinen tässä hetkessä nyt, mutta samaan aikaan tiedostaa sen, että kun minä saan sen auton, niin siinä menee oikeasti 1-2 päivää, niin minä jo mietin seuraavaa asiaa, niin vaikka sen aina tiedostaa, niin se on tosi hankala olla himoitsematta jotakin asiaa. Se on ihmisen pääkoppa semmoinen. Ei siitä varmaan eroon pääse kovin helposti. Et onhan mullakin mielessä yhtenään se, että toi nykyvilla tuolla, niin vaihtaa se johonkin vähän vielä parempaa ja vähän vielä hienompaa ja vielä parempi maisema ja muuta vastaavaa, mutta en mä tiedä, mitä se sitten tuo, ei mitään, ei yhtään mitään, mutta jotenkin haluaa elämässä mennä eteenpäin. Onhan meitä kasvatettukin vähän semmoiseksi, että koko ajan niin kuin pikkasen nostetaan tasoa eri asioissa. Onko siitä mitään hyötyä? No ei välttämättä.
mutta se siihen vaan kasvaa. Niin, niin kyllä se kasvu, uskon, että kasvu ja eteenpäin meneminen, niin se on varmaan mikä tuo jollain tavalla onnellisuutta, että se koet oppivas, koet meneväs eteenpäin, mutta sitten se varmaan ne niin kuin asioiden ostaminen, niin se on semmoista, mikä ei kyllä todellisuudessa koskaan tuo sitä pysyvää niin kuin onnellisuutta. Mut mainitsit tuossa, miten määrittelet itse menestyksen, niin mainitsit, että on farmarin Volvo ja tota vaimoja, koiranpentuja, lapsia, mitä kaikkea siellä oli, niin kuulostaa, että se ei ole kuitenkaan semmoista, mitä olet itse tietoisesti lähtenyt omaa elämään rakentamaan, niin onko sulla aikaisemmin sitten ollut se menestyksen määritelmä nuorempana erilainen? Kuvittelit sä silloin, että se pelkästään se rahallinen menestys toisi sen, niin kun, tai kuvittelit sä, että se rahallinen menestys on sitä menestystä pelkästään? Joo, kyllähän se oli mulle ihan selkeä kuvio niin kuin sieltä tosi nuoresta asti, että rahaa mahdollisimman paljon. Että se oli se juttu siinä, että sit kun sulla on niinku, ei mulla ollut mitään semmosia konkreettisia tavoitteita edes, että tommonen talo tai tommonen auto tai mikään muukaan, vaan kaikki, mä otin kaikki työt vastaan, ihan kaikki työt vastaan, mistä vaan mahdollisimman hyvän liksan sai. Ja mulla kävi tietenkin hirveä tuuri, että mä sain tehdä semmosia töitä, joita mä en välttämättä edes kunnolla osannut, mutta niistä maksettiin hyvin. Ja sit kun sitä elämää eli, niin ei niin kuin enää malttanut luopua mistään. Et en mä halunnut pitää viikonloppua vapaana, kun mä vaan laskin sen, että paljon mä menetän, jos mä oon nyt viikonloppu vapaalla. Tai lähden jonnekin, silloin ne daami pyysi jonnekin, että eikö me nyt voitais kerran olla viikonloppu jossain. Mä sit sillä, että joo, Venäjä, mä laskeskelen. Sit mä laskin niin kuin perjantai, siitä ensin niin kuin iltaduuni pois, ovivuoro pois, lauantaista päiväduuni pois, ovivuoro pois. Sunnuntaista yksi duuni ainakin pois, 6 000–7 000 euroissa, niin kuin, ei euroissa, kun markoissa, riippuu vähän mitä töitä oli. No ovihommistahan sai 3 000 perjantai-illasta markkoja. Miksi mä puhun markoista? kunnon boomeri, joo. No mutta siis 3 000, 3 000, 6 000, 7 000, 8 000, 9 000 noin suunnilleen oli se, että jätti viikonlopun niin kuin työt pois. Niin ei vaan pystynyt. Ei mä pystynyt mitenkään, että maataan sohvalla tai lähdetään jonnekin niin kuin viikonloppulomalle. Päinvastoin sitten me vielä menee rahaa johonkin hotelliin, 2 yötä hotellissa, niin kauhean kallista. Niin se oli vähän semmoinen, että rahaa vaan koko ajan kaikkialta lisää. Mikä se sitten muutti jossain vaiheessa, kun selkeästi nyt on niin kuin jollain tavalla arvomaailmaa ja tämmöinen niin kuin se menestyksen määritelmä muuttunut, niin oliko siellä joku semmoinen tietty hetki, missä ajattelit, että ei helvetti, että miksi me on tehnyt näin vai muuttuuko se pikkuhiljaa? Kuolemat. Nyt on tätä kun nauhoitetaan, niin 21 kaveria kuollut pois ja mä oon 51-vuotias. Eli aika poikkeuksellisen suuri määrä niin kuin tämän ikäiselle kavereita on jo lähtenyt. Ja niistähän suurin osa on lähtenyt jo siis 10 vuotta sitten. Et aina kun joku frendi kuoli pois, jolla oli ollut semmoisia haaveita, että varallisuutta ja rahaa ja hienoa autoa ja hienoa asuntoa. Ja sitten se on vaan niin kuin naps yksi päivä. Niin mä näen jostain Facebookista, että sen vanhemmat ilmoittaa, että nyt on käynyt näin. Niin kyllä se on niin kuin se juttu ollut, että on vähitellen ymmärtänyt sen, että miksi mä kerään sitä rahaa koko ajan. Koska jonain päivänä mä häivyn täältä. Ja en mä saa mitään mukaan. Sehän jää kaikki tänne, se hankittu juttu. Silti mä käytän kaikki päiväni sen rahan hankkimiseen. Niin kuin tässä elämässä. Kun mulla on vaan yksi elämä. Mikä järki siinä on? Että sä käytät sen elämän niin kuin tämmöiseen oravan pyörässä juoksemiseen ja lisärahan hankkimiseen. Kun sun elämä päättyy, niin se on siinä. Tämähän on hullukuvio. Tämähän on kaikin puolin hullukuvio. Siis mun mielestä niin kuin töissä pitää käydä. Omat kulut pitää pystyä maksamaan. Niin, että ei ole yhteiskunnalle kuorma. Mutta semmoinen keskitie siitä, että sä tulet toimeen, sä voit maksaa omat kulut, mutta sit sulla on se elämä. Elämä, kun sulla on yksi elämä. Että sä eläisit sen elämän. Mulla on mennyt se ohi. Mulla on mennyt se ihan täysin ohi. Mä yritän nyt saada siitä kiinni. Kiinni pikkuhiljaa. Ja just parisuuden asioita ja muita on niinku yrittänyt alkaa miettiä silleen, että olisiko jonkun kanssa ihan oikeasti jossain kohtaa. Ja jättäisi kaikki projektit pois. Mut kun sitten näitä projekteja tulee sillain niinku vähän milloin mistäkin, niin sitten mä vaan tartun niihin ja taas mennään. Sitten taas hankala sano ei rahalle vai? Niin, no nyt mä en tiedä näistä jutuista yhtään mitään, että tääkin hyvän tekeväisyyshomma, niin tää mulle maksaa kuitenkin niinku joka kerta useamman 1000, kun mä lähden tuolta tänne suorittamaan asioita, mutta.
Mulla on itse paljon tullut pohdittua viimeisen puolen vuoden aikaa. En muista missäkään, tai yhdessä kirjassa oli tämmöinen ajatus siitä, että kun ihmiset tosiaan, osa ihmistä on niitä, ne säästää koko ikänsä sitä rahaa johonkin, jotain tulevaisuutta varten 60-vuotiaana sitten, kun jää eläkkeelle, niin sitten on paljon rahaa ja pääsen nauttimaan siitä. Niin semmoinen, että kun mietitään, osakemarkkinoilla on tämä korko-korolle-efekti, että mitä pidempään se on siellä, niin sitä enemmän se niinku arvo kertyy sinne siihen rahaan. Niin samalla tavalla me koen, että niinku rahan käyttäminen just niinku pelkästään asioihin, autoihin ja asuntoihin ja tämmöisiin asioihin, niin se ei ole sitä niinku taas järkevää rahan käyttöä aina. Tai totta kai asunto on monesti järkevä sijoitus, mutta tämmöisiin tai uusiin vaatteisiin tai semmoisiin, niinku, mikä ei tuota sitä pitkäaikaista onnellisuutta. Mutta sitten just kokemuksiin sijoittaminen on, tai kokemuksiin rahan laittaminen on vähän samalla tavalla, siinä tuli se idea kuin sijoittamista. Eli samalla tavalla kuin osakkeella on tämä osinko, niin samalla tavalla kun se nuorena vaikka luot itsellesi paljon muistoja, reissaat, kävin nyt vaikka Etelä-Amerikassa tänä kesänä reppureissaamassa, niin siinä samalla tavalla on tämmöinen memory dividend, eli muistin osinko. Eli se, kun me on käynyt nyt kesällä sen reissussa, niin nyt vaikka puoli vuotta sen jälkeen, kun me mietin sitä, niin me on sille, että ei hitsi, että vitsi, niin kuin elämä oli mukavaa kesällä. Tai kahden vuoden päästä, kun me mietin sitä, niin mä aina voin palata siihen, että hitsi, olet muuten elänyt hyvä elämä. Vitsi, on ollut siistejä juttuja. Niin se, että vaikka jatkuvasti moni tavoittelee rahaa, niin pitäisi jotenkin pystyä ehkä rohkeammin myös laittamaan rahaa niihin kokemuksiin, koska ne ei pelkästään maksa sillä hetkellä, kun sinä teet sen kokemuksen, mutta myös ennen, jo ennen sitä, kun se odotat innoissaan, hitsi on siistiä juttuja tulossa, mutta sitten lopuelämää se niin kuin jakaa niitä osinkoja, kun se muistelet, mitä kaikkea siistiä on tehnyt, ja ne niin kuin loppujen lopuksi, mitä enemmän sulla on niitä, niin todennäköisesti sitä paremmalta myös se niin kuin jo eletty elämä tuntuu. Kyllä se on juuri noin, eihän se pelkästään, että sä tienaat sitä rahaa, niin ne muistot, mitä siitä jää käteen vaikka ovella ravintolassa, niin ne muistot ei ole kovin semmoisia, että haluaa muistella niitä vielä vanhempanakin. Että kyllä se pitäisi just opetella käyttämään rahaa ja niin kuin ottamaan ilo irti sitten niistä tienesteistä. Mainitsit tuossa äsken sanat elämä ja kuolema aika vahvasti. Ja sanoit, että kuolema oli se, mikä pisti sit miettimään tätä omaa ehkä arvojärjestystä, niin tuleeko reflektoituu nykypäivänä sitten paljon sitä omaa kuolemaa? Tuleeko mietittyä, että joskus tämä loppuu? No mä olin 2014, niin kuin kirjassa kerroin, niin hyvin lähellä sitä tilannetta ja mä olin hyväksynyt sen. Mä olin omassa päässäni täysin valmis. Mä olin niin väsynytkin niiden oireiden takia, että mä en ollut mitenkään katkera. Mä ajattelin, että ihan niin kuin nyt vihdoinkin pääsee nukkumaan, kun lähdin kirralla sitten leikkaukseen. Mutta kyllähän se vaikutti sen verran, että sitten kuitenkin, kun mä heräsinkin teholta ja lääkäri sanoi mulle, että nyt on kaikki kunnossa ja oireet on pois ja elämä jatkuu, niin tosi vaikea päästä kiinni enää niin kuin elämään uudestaan, kun sä oot kerran niin kuin miettinyt, että tää oli tässä ja käynyt se filminauhan mielessä läpi. Sitten yhtäkkiä joku on silleen, että nyt lähdet nollasta eteenpäin taas niin kuin ajatushommina, että elämä jatkuu, niin on se tosi vaikea. Enkä mä edelleenkään, niin en mä suunnittele mitään tulevia kuukausia millään tavalla. Että nyt, että kyllä se sen verran jätti jälkeen tuonne, että kaikki suunnittelu on pois ihan kokonaan. Ja niin kovaa kuormitusta mä oon niin kuin sydämelle antanut valvomisella aikanaan. Et kun tuossa nyt 21 kaveri on häipynyt tähän mennessä, niin en mä hirveän yllättynyt ole, että jos se oma vuoro tulee niin kuin hyvinkin lähiaikoina. Seuraajathan koittaa kovasti lohdutella, kiitos siitä. Lohdutella aina sitä, että ei itse Henkka kuole pitkään aikaa, mutta mä oon valmis lyömään vedon tästä asiasta. Jos tienais vähän rahaa, kato tällä kuolemallakin sitten. Niin. Sillä tekee tosiaan paljon sitten sen jälkeen, kato. Toi on se ongelma, että sille ei kyllä tee, mutta jos ohjaisi se jonnekin vähävaraisille jonnekin, mutta kyllä mä oon ihan fine sen asian kanssa. Mä oon sellaisen elämän elänyt, kun mä halusin elää. Mä en jää niinku surkuttelemaan mitään. Et jos mulle nyt lääkäri sanoisi huomenna, että hei, nyt on valitettavasti tämmöinen tilanne, että susta löytyi tämmöinen omituisuus pääkopasta, jonka moni muu on varmaan jo huomannut tähän mennessä, niin että sulla on elämää viikko jäljellä. Niin mitä tekisin? No tietysti järjestelisin raha-asiat, mutta mä vetäisin Ben & Jerry'ä joka päivä. Kattoisin vaan jotain TV-sarjoa tai leffoa, Terminaattorin uudestaan ja varmaan Rockinkin uudestaan. Ja nauttisin vaan niinku niistä viimeisistä päivistä silleen, että no nyt mä pääsen huilaamaan. Nyt mun ei tarvi ylihuomenna tehdä yhtään mitään ja ei tarvi niinku herätessä miettiä, että mitä mä lähden suorittamaan.
kun sitten olisi niin kuin suoritukset olisi suoritettu. Ja se on helpompi ajatella tämä homma näin, kun on kerran joutunut sen niin kuin pakosti käymään läpi. Et puoli vuotta mä tiesin sen, että tämä ei tule päättymään hyvin. Tai luulin näin, mutta sitten se päättyikin hyvin. Niin, se on jännää, että minkä takia meillä ihmisillä on niin hankala sitten, tuossa sanoit, että olisi sitten helppo, kun tulisi se ilmoitus, niin voisi sanoa, että nyt ei tarvitse enää suorittaa. Niin miksi on niin hankala sulkea, koska voisimme lopettaa suorittamisen tähän paikkaan ja mennä syömään sitä Ben & Jerry'sia ja tehdä niitä asioita, mistä niin kuin aidosti ehkä saisi jotain täyttymystä, niin miksi se on niin hankalaa? En mä tiedä. Se on vaan, ehkä sitä ajattelee, että jotenkin elämä menee hukkaan. Ehkä se on se ajatus. Jos mulla on jotain tekemättä ja mä en tee sitä heti, niin se pyörii mun mielessä koko ajan. Koko ajan mä mietin sitä asiaa, että vaikka nyt etelässä yksi palmu, joka oli kuollut, niin koko ajan joka päivä mä mietin sitä, että pitäisi mennä toi palmu tuolta nyt repimään kaataan pois, kun se on kuitenkin edessä. Mä en ole yhtään semmoinen, että mä jättäisin asioita niin kuin huomiselle, vaan päinvastoin. Mä teen aina kaiken heti. Se on joillekin vähän raskastakin välillä. Kun jos joku kysyy multa, että hei, pitäis salaojat kaivaa joku päivä, niin mä oon niin kuin samana iltana kaivinkoneen kanssa ja pihalla silleen, että mä tulin, aletaan, onko sulla mitään valoja. Varmaan jossain terapiassa voisi yrittää päästä eroon semmoisesta suorittamisesta, mutta sitten toisaalta taas mä tavallaan tykkään siitä. Jotenkin musta on tavallaan siistiä sekin, että täälläkin tällä reissulla, kiitos automyynti Karo, niin mä oon voinut vetää autolla paikasta toiseen niin kuin sinkoilla hakemaan noita rahankeräysrahoja ja sitten jakamaan niitä paikasta toiseen. Ja tiukka aikataulutus päällä, mistä tulee mieleen just ne nuoruusvuodet, kun oli aktiivinen työelämä ja muuta, niin kyllä mä niin kuin toisaalta mä tykkään tehdä. En mä halua maata paikallaan. Puoli tuntia mä pystyn makaamaan auringossa tuolla etelässä. Sitten mulla tulee semmoinen olo, että ei tässä ole mitään järkeä. Jep. Sama ongelma monesti. En ole mikään semmoinen arko tuolla makaja, että on pakko aina jotain tehdä lomalla. Se on pakko vaan liikkua edestakaisin ja tulee helposti 20-30 000 askelta, kun on pakko vaan tehdä jotakin. Niin just. Koetko, että on muuttiko se sitten, kun sanoit, että olit siinä leikkauspedillä menossa sinne leikkaukseen ja päätit, että nyt on kaikki hyvin, nyt voi nukahtaa tähän, niin muuttiko se jotakin? Koska monesti ihmisille, jotka käy niin kuin lähellä jotain kuoleman kokemusta, niin tulee joku hyväksyntä siitä omasta kuolevaisuudesta ja sitten jos he selviävät siitä, niin se oma loppuelämä tuntuu huomattavasti kevyemmältä, koska ei ole sitä kuoleman pelkoa siellä taustalla. Niin koetko, että muuttiko se sulla itsellesi mitään? No ei mulla kuoleman pelkoa varsinaisesti ole koskaan ollut. Mä en olisi muuten semmoisia töitä tehnyt, jos olisi. Mutta kyllä se varmasti antoi semmoisen vapaalipun viimeistään se tehdä mitä vaan, välittämättä mistään mitään. Mä en ole mikään niin kuin uhkarohkea tai en mä nyt aja tuolla 200 jäisellä kelillä moottoritiellä, enkä riskeeraa itseäni niin kuin millään tavalla. Mutta mä oon monistakin syistä joutunut elämään elämäni vähän semmoisessa ympäristössä, missä viimeksi itse asiassa uuden vuoden aattona joku sankari oli vähän koittanut tilailla, käsittämätöntä, mutta kuitenkin tilailla mulle vähän ongelmia, niin mua ei vaan niinku yhtään kiinnosta. Ei mitään merkitystä. Tervetuloa ongelmat, ihan kaikki kerralla, vaikka samaan aikaan tänne. Niin kun sä oot kerran käynyt sen ajatustyön läpi, että nyt tää päättyy tähän, niin mä en ole ainakaan uhkailtavissa millään, mitenkään. Koska mikä on huonoin asia, mitä voisi tapahtua? Se oli se, että joku onnistuisi suorittamaan tehtävänsä ja poistamaan mut täältä. Mitä sitten? Sitä mä vaan poistun täältä. Me kaikki poistutaan täältä. Et kyllä se toi myös semmoisen tosi niin kuin kevyen olon elää, kun sua ei voi millään niin kuin tavallaan painostaa tai uhkailla tai kiristää tai manipuloida tai yhtään mitään. Että omalla tavallaan tosi kevyt olo. Kyllä mä tiedän, mun kavereissakin on sellaisia, ketkä on elänyt vastaavan elämän kuin mulla, niin kuin muuten. Ja ne koko ajan kattelee taakseen ja ne elää edelleen vähän siinä maailmassa. Ja ne joutuu pelkäämään henkensä puolesta. Ja voisin kuvitella, että se on aika raskasta sillä tavalla elää. Mun ei tarvitse pelätä mitään, koska mä oon hyväksynyt jo kerran sen, että lähtö tuli. Sitten mummo sanoikin mulle, että mene takaisin sinne. Niin, niin mulla on ihan sama, ihan oikeasti ihan sama, koska mä lähden. Joku mulle TikTokissa sanoi, kun mä tämän live-lähetyksessä sanoin, että mä en välitä,
koska mun lähtö tulee. Niin hän piti siellä hirveän paasauksen siitä, et sä voi noin sanoa ja kyllä sä välität, mutta sit kun sä oot tarponut tämän koko tien, minkä mä oon tarponut kaikki ne vaiheineen, niin sit niinku sen paremmin ymmärtää, että mä oon ihan tosissani sen asian kanssa. Milloin tahansa mä voin lähteä. Ainoa, mikä mua harmittaa, on mun äiti, totta kai. Hän on aikanaan haudannut yhden poikansa jo, ennen kuin mä synnyin. Niin en tietenkään haluaisi, että hän joutuisi mut kuoppaan pistämään. Mutta se on ainoa mun huolenaihe oikeastaan. Mä yritän pysyä hengissä niin kauan kuin mutsi on hengissä, mutta sit kun hänestä aika jättää, niin ihan mikä päivä tahansa. Ei ole niinku väliä. Niin, jännä kun sanoit aikaisemmin oli, että sä oot tehnyt kaiken sen tässä elämässä, mitä toivoisit. En muista millä sanoilla, mutta tälleen, että oot niinku tehnyt kaiken, että sä oot elänyt semmoisen elämän, mitä halusit. Ja sit siinä tuli vähän, oliko aikaisemmin vai jälkeen se, että toisaalta oot nyt vähän miettinyt, että vois tuoda vaikka parisuhdetta ja semmoisia myös sitä Volvoa ja koiranpentua ja tämmöisiä niinku juttuja, mitä et ole välttämättä semmoisenaan kokenut aikaisemmassa elämässä. Niin mitä tavallaan kun mietit nyt tulevaisuutta, nyt kuitenkin halutaan elää tästä eteenpäin ja mennä eteenpäin, niin minkälaisia, mikä niin kuin tällä hetkellä motivoi ja mikä auttaa jaksamaan myös siinä arjessa? Tämä on tosi karu sanoa, että ei mikään. Mutta se on oikeastaan totta, että ei kyllä oikeastaan mikään. Totta kai niin kuin kohtaamiset daamien kanssa esimerkiksi, niin kyllähän ne tuo fiilistä, kun sä vähän ihastut ihmiseen ja on se semmoinen kiva fiilis olla sen ihmisen kanssa ja halipulaa poistaa ja näin, niin ehkä niinku semmoiset asiat voisi olla se juttu, mikä motivoisi heräilemään aina seuraavaan päivään. Jotain sen tyyppistä juttua, mutta sen mä kuitenkin tiedän tämän ikäisenä, että ei siinä seurusteluelämässäkään ole mitään sellaista, mitä mä niinku himoitsisin, että pakko saada ihmissuhde tässä nyt ja parisuhde ja mennä naimisiin ja saada se farmarin Volvo ja lapsia. Siinä on omat hyvät puolensa, mutta sitten siinä on se arki. Siinä on se arki kuitenkin. On siinä kaksi ihmistä tai yksi ihminen. En mä näe sitä sellaisena, että se on nyt se juttu, että siksi minä herään huomiseen. Mä herään huomiseen niin kauan kuin mä herään huomiseen ja päivä kerrallaan. Eli vaikka oot miettinyt, että tämä voisi olla semmoista, niin ei ole semmoinen selkeä tavoitteellista tekemistä, että tämmöistä arjen pitää olla vuoden päästä, että ei, löytyy. Ei yhtään. Ja jokuhan sitä kysyi jossain, oliko se nyt livessä justiinsa, että vaikka tämä hyväntekeväisyyshomma, että onko tämä nyt semmoista, että sä niinku teet tämmöistä imago, että mä rakennan jotain imagoa niinku tulevaisuutta varten, niin olisi aika vaikea, koska en mä edes mieti mitään tulevaisuutta. Et mä menen just tällä meiningillä, että jos mä huomenna herään, niin fuck, täytyy miettiä jotain tekemistä. Ei ole minkäännäköistä, niin kuin, tai lehtijutuilla tai muilla, niin en mä petaa niillä mitään, että kohta mä ilmoitan, että mä lähden politiikkaan, tai että mä yrittäisin naisia saada tällä tavalla, että autat, sitäkin on syytetty jo parin kertaa, että kyllä se tolla varmaan sit naisia saat, kun et mitenkään muuten saa, että kun teet vähän hyvän tekeväisyyttä, mutta ei, päivä kerrallaan seuraavaan päivään ja sitten täytyy katsella, että mitä sitä tekee. Et ehkä mahdollinen semmoinen haave on ollut mulla kyllä, että jos henki pihisee, niin jonain päivänä mä asuisin Suomessa jossain pienessä kylässä. Mulla olisi joku semmoinen niin kuin vaikka vanha maatalo ja sitten iso navetta, ei mitään lehmiä, vaan sorvi, jyrsinkoneet, hitsauskoneet, pelit ja vehkeet ja mä voisin vaan kaikki päivät siellä rakennella kaikkea. Todellisuudessa tulisitko Espanjan aurinko alta sinne pikkukylään Suomeen? Tai sitten ennen kuin ruvettiin kuvaamaan, sanoit, että on ainakaan hetken muuttamassa vielä Suomen suuntaan. Siis tämä on just tämä ongelma, että kun mä oon Espanjassa, niin mä oon ihan kypsä siihen maniana-meininkiin. Mikään ei hoidu. Mikään lupaus ei pidä koskaan missään ikinä. Niin mä oon silloin aivan valmis pakkaa kamat ja lähtee just sinne pikkukylään, sinne mökkiin. Nyt kun mä liukastelen tuossa 20 asteen pakkasessa pihalla, niin mulla on semmoinen olo, että koska se mun lento lähti takaisin etelään. Et mä luulen, että semmoinen kombinaatio ehkä tuleekin olemaan, että mulla on etelässä asunto tai kaksi. Ja ne on vaan siellä, mutta mulla on myös sitten se kyseinen asunto täällä jossain. Ei ole mediassa, se ei tule olemaan missään mediassa, vaan täysin salassa jossain huomaamattomassa paikassa. Et mulla on siellä vain oma rauha, oma elämä. Ja voin
tehdä kaikkia miesten juttuja siellä navetassa. Ja sitten kun alkaa kyllästyttää vaikka lumitöiden teko traktorilla, niin sitten vaan hyppää koneeseen ja lähtee Espanjaan tai etelään. Ja sitä välittyy semmoinen, että sä puhut somessakin niin kuin aika avoimesti kaikista asioista. Mm. Että ei ole semmoisia asioita hirveästi, mitä et haluaisi käsitellä. Niin pistät monesti itsesi semmoiseen tosi haavoittuvaiseen asemaan, mikä voi moni varmaan montaa sanomista käyttää sinua vastaan, mutta tuntuu semmoinen vaikutelma jää, että se ei hirveästi sinua haittaa. Elikkä sulla ei hirveästi voi niin kuin välitä muiden ihmisten mielipiteistä sinusta. Ja tuntuu, että se on varmaan yksi isoimmista jutuista tosi monella niin kuin ihmisellä. Varmaan laajasti, jos katsoo populaatio, niin yksi semmoista isommista peloista se pelko näyttää tyhmältä toisen silmissä. Joo. Niin miten sä koet itse, koska sulla ei selkeästi ihan tämmöistä yhtä vahvana ole, että et hirveästi välitä, mitä muut ihmiset niin miettii sinusta, niin onko tämä niin kuin ollut aina sulla vai onko tämä jotenkin kehittynyt tässä iän mittaan? Se on aina ollut. Se oli jo ihan muksuna silloin, kun muut opetteli ryyppäämään. Ja mua ei kiinnostanut. Mä en ole siis koskaan ollut humalassa. Ikinä. En ole käyttänyt huumeita, en nuuskaa, en mitään. Ja totta kai mä sain siitä paskaa niskaan. Älyttömän määrä. Voit kuvitella, että kun 13-15-vuotias kundi on silleen, että mä en ota. Kaikki muut juo. Mä en ole vaan ikinä välittänyt muiden mielipiteistä. Faktoista mä oon tarkka. Jos joku jakaa musta niinku valheita pitkin kyliä, siitä mä oon äärimmäisen tarkka. Mä hoidan aina ne kuntoon tavalla tai toisella, jotta ne faktat oikaistaan. Ja se loppuu se paskajauhanta. Mutta sitten se, että jos joku ei tykkää musta, tai joku pitää mua tyhmänä, kun mä puhun vaikka näitä asioita tässä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Mun päiväni huomenna alkaa ihan yhtä hienona kuin tänäänkin, vaikka joku ei tykkäisi musta. Mä en itsekään jaksa seurata sellaista sosiaalisen median tekijää, joka koko ajan selvästi niin kuin yrittää miellyttää koko maailmaa. Ja heitähän on sitten aika lailla paljon. On tuolla TikTokissakin, siellä on paljon semmosia, ketkä aiheuttaa negatiivistakin fiilistä, ja ne on oma itsensä välittämättä mielipiteestä. Ja se on hieno juttu, että siihen on päästy, mutta valitettavasti on sitten myös paljon heitä, ketkä pyrkii vaan miellyttämään kaikkia. Niin, mä en tiedä, kumpi on loppujen lopuksi raskaampi tila olla se, että se pystyt olemaan aidosti oma itsesi ja saat sitä kritiikkiä, mikä tuntuu monesti todella monesta pahalta, vai se, että se sanotaan vaikka TikTokissa tai muualla keräät ison seuraajakunnan olemalla epäaito, ja ne ihmiset rupeaa tykkää sitä sinun epäaidosta itsestäsi, niin tuntuu, voisin kuvitella itse, että jos semmoisella epäaitoudella rakentaisi vaikka semmoisen persoonan esille, mitä muut ihmiset rakastaisi, niin mä veikkaan, että ei voisi kovin hyvä olo olla aidosti siinä tilanteessa, koska sä tiedät, että jotain olematonta rakastetaan seurataan, eikä sinua itseäsi. Joo, se on juuri näin, ja kyllä mä väitän, että jos joku lähtee rakentamaan jonkun näköisen roolin, ja sulla alkaa olla siellä niin kuin 100 000 seuraajaa tai enemmän, niin kyllä sä palat siitä jossain kohtaa. Jengi näkee jossain vaiheessa sun läpi, koska siellähän on sitten seuraajissa, siellä on psykoterapeuttia ja niin kuin ihan alan ihmisiä, ketkä kyllä huomaa, jos sulla on joku rooli päällä. Mutta toi niin kuin, että mitä noi haukut vaikuttaa. Mä oon ravintolatyössä ollut 30 vuotta portsarina, ja kun joka ilta sut haukutaan pystyyn, ihan joka ilta joku tulee kertomaan, miten huonosti sä oot hoitanut työsi ja kuinka hän hoitaisi ne paremmin, niin se on myös semmoinen toleranssiasia, että kun sitä paskaa tulee niskaan elämän varrella niin kuin koko elämä, mukaan lukien isäni, hän ei hirveän paljon positiivista palautetta antanut, vaan yleensä aina kaikki paska tuli niskaan. Ja mä niin kuin opettelin ottamaan sen vastaan, ja jossain kohtaa isäni mukaan lukien mä totesin, että mua ei kiinnosta. Ole mitä mieltä haluat, että mitä sitten? Sä oot tota mieltä, se on sun mielipide, ei vaikuta muhun. Niin totta kai se historia mun tapauksessa auttaa paljon. Et mä oon niin kun, se ovella paskan määrä, niin sehän on järkyttävä. Okei, ne on kännisiä ihmisiä, ne ei tunne sua ollenkaan. Ne näkee vaan lätkän rinnassa ja sitten toteaa, että sä oot mulkku. Et se ei kohdistu sillain henkilöön, kun taas sit vaikka oma isä, joka haukkuu sua, niin sehän on enemmän. Onhan se enemmän semmoinen, että se voisi mennä ihon alle. Ja mähän olin siis suorittaa asian mun faijalle aikanaan, kun mulla vaan niin kuin naksahti, että nyt tää riittää. Se onneksi se tilanne meni siitä sitten toisella tavalla, mutta jossain TikTokissa tai sosiaalisessa mediassa joku nimimerkki 0858734, niin
jos se nyt siellä on pahoittanut mielensä mun sanomisista ja tekemisistä, niin ei hirveän paljon merkitystä ole. Niin, se on jännää. Veikkaa, että se on jollain tavalla tosiaan tulee siihen, että nuorena on saanut paljon sitä palautetta, niin sitten on oppinut ehkä hyväksymään sen. Voisin kuvitella, että jollain tavalla se siihen, että sitten jos taas nuorena olisi pelkästään saanut sitä vastakohdan siitä, niin sitten ehkä ei olisi jollain tavalla kehittynyt semmoiseksi, vaan olisi ehkä herkempi sille palautteelle. Et huomaan vaikka niin itse työelämässä, niin teen tehdä myyntityötä täällä omassa yrityksessä, niin mikä itsellä on ollut semmoinen, kun kohtaat päivittäin niin kuin kymmeniä, joskus niin kuin useita kymmeniä ei-vastauksia, niin monihan on tosi niin kuin jähmettyy siinä tilanteessa, kun joku sanoo sulle ei, ja se on niin kuin kauheinta, tosi iso pelko heille. Niin muistan itse, kun Australiassa vaikka asuessa, niin tein ovelta ovelle myyntiä, siellä on jotain autonkorjauspalveluita jossain lähiössä, ja siellä niin kuin ihmiset saattoi olla tosi törkeitä, niin kuin silleen, en millään tavalla fyysisiä tai mitä, että se olisi niin kuin pelottavaa ollut, mutta semmoista, niin kuin, että fuck off, idiot, ja semmoista niin kuin tosi törkeitä kommenttia oli välillä, niin kyllä se, niin kuin, kun sitä sai hetken kuulla siinä, niin lähti se niin kuin fiilis pois, no mitä sitten? Mitä helvetin väliä sillä, jos joku sanoo sulle ei? Mutta sitten jos ikinä ei ottaisi kohdannut niitä, niin sittenhän se varmaan menee helpommin ihon alle. No se on näin, ja toi on yksi semmoinen ongelma, kun julkisuuteen pyrkii nyt nuoria ihmisiä. Ja monellehan on haave olla julkis. En tarkoita, että itse olen, mutta olen ollut mediaa tekemässä pitkään ja nähnyt sitä maailmaa, niin se on valitettavan monelle, tulee ihan puskista se homma sitten, että hei, ei tämä julkisuus olekaan pelkästään hyvä asia. Mitä nuorempi oot, sitä enemmän sä hölmöilet asioita ja ne kaivetaan lehtiin. Sun parisuhteet kaivetaan sinne ja sitten on se kommenttiosasto, missä sut haukutaan vielä sen lisäksi, että sun hölmöily on lehdessä. Ja kyllä se aika monelle on todella, todella karu paikka ja on päättynyt hyvin huonostikin sitten heidän kohdalle. Kannattaa miettiä tänä niin kuin some- tosi TV-aikana tosi tarkasti, että haluuko olla siellä, kestääkö sen, mitä sieltä tulee, koska sitä paskaa tulee. Se on, paskan määrä on vakio. Kohteet vaan vaihtelee. Ja mun tyylini vastata tähän paskaan, se on kieltämättä aika semmoinen suorasukainenkin usein, ja se vähentää sen paskan määrää. Mulla on monta kertaa sanottu sitä, että tai kirjoitellaan siinä, että anna olla vaan, että toisesta korvasta sisään, toisesta tulos. Joo, se on hyvä. Mutta jos ajatellaan, että annat olla minkä vaan tämmöisen huutelun tai haukkumisen tai solvaamisen, etkä mitenkään reagoi siihen, niin se ihminen, joka sitä tekee, sehän jatkaa sitä toisesta, niin kuin tyypistä toiseen koko ajan. Jos kaikki vaan antaa olla, se ehtii käydä solvaamassa siellä jo 10 tai 15 herkkää ihmistä, joilla menee päivä pilalle sen takia. Jos taas sitten se eksyy mun profiiliin ja mä vastaan hänelle, kuten on tapana ehkä joskus vastata tai suorittaa asioita, niin se pistää sen tyypin miettimään, että hetkinen, että onko tässä jotain ongelmia tulossa tai niinku, oliko tämä fiksusti tehty. Se ei välttämättä mene enää sitten niille 10 tai 15 herkälle ihmiselle tekemään sitä samaa, koska ei se voi tietää, että koska tämä alkaa muodostua hänelle niinku erilaisiksi ongelmiksi, tämä hänen toimintansa. Et vaikka ei ole mun tehtävä opettaa ihmisiä eikä tehdä maailmasta parempaa paikkaa, niin kyllä mä pyrin tollasilla myös vähän herättelemään jengiä, koska mulla on siihen mahdollisuus. Niin, näin se on. On se hurjaa, että niin kuin nykypäivänä varmaan nuorisolla se, onko nyt tubettaja vai vaikuttaja vai mikä onkaan tämä termi, millä halutaan kutsua, niin se tuntuu olevan varmaan halutuin ammatti, vai onko se nykyään TikTokka ja mihin ne nuoret haluaa kasvaa, mutta se veikkaan, että todellisuus siitä, mitä se on, niin hyvin harvoin vastaa sitä kuvitelmaa, mitä luulla, että se on pelkästään sitä, että sulla on paljon seuraajia ja kaikki tuntee sinut, se on siistiä, mutta se on ihan helvetin raskasta monelle. Se on raskasta ja siis tässä just mulla oli tämmöinen TikTok-Tinder-video yhdessä kohtaa, ihan aikani kuluksi ajattelin katsoa, että mitähän se poikii, niin sieltäkin laittoi yksi TikTokia enemmän tekevä mimmi-viestiä ja mä kysyin, että mitkä sun haaveet on tulevaisuudessa, niin hänen haaveensa oli tehdä sosiaalista mediaa niin kuin aikuisena sitten vanhempana, niin huhujaa. Kyllä mulla tuli semmoinen fiilis, että okei, selvä. Sä näet itsesi vielä nelivitosenakin tuossa tekemässä niin kuin TikTokia ja se on se sun toimeentulo tai juttu. Toi, mä en nyt muista, mikä se sun, mistä mä lähdin tänne harhareiteille. Mitä sä heitit äsken? Sano vaan, että se on hurjaa, että se todellisuus siitä. Niin. Joo, siis todellisuus on hukassa hyvin monella. Ei ne mieti sitä etukäteen. Ja sit siinä kohtaa, kun ne törmää siihen, että mitä tää on oikeesti, jos sä niin kun paat naamas esille ja esittelet elämässä, niin sieltä on hirveän vaikea päästä pois enää niin kun peruuttaa.
että sit sun nimi on tuttu, naama on tuttu ja sitä paskaa vaan valuu niin kuin sit eri rööreistä. Sä voit panna tilin tauolle tietysti, mutta sitten sä löydät itse kohta jostain ylilaudalta, että sut haukutaan siellä pystyyn. Koska monet saa virtaa siitä haukkumisesta. Et kyllä mä suosittelisin varsinkin nuoria miettimään kahteen kertaan, että jos aikovat lähteä tuohon somehommaan, niin pari pikku mietintöä, ei kaljapäissään, vaan selvinpäin, että tuleeko sit varmasti kestämään sen koko homman, ettei se mene oikeasti niin kuin tosi huonoa happea. Näin, se on jännä, kun samaan aikaan se on kuumottavaa, siis tällä puolella, että mitä se voi tehdä niin huonolla tavalla, mutta samaan aikaan se on niin hieno mahdollisuus, mitä se mahdollistaa monille sitten, että voit olla sisällön tuottaja ja tehdä sillä elantosi, että sehän on niin kuin monen kannalta aivan todella hieno toimeentulo siis siinä mielessä, että jos haluat vaikka luoda sitä vapautta omaan elämään, pystyt vaikka matkustamaan tai pystyt hommaamaan sen farmarin Volvo ja se niin kuin kumppani ja pystyt elämään semmoista elämää, että se on kevyttä sisällöntuotantoa, että se ei myöskään dominoi täysin sitä päivää, niin sehän on siisti juttu, mutta samaan aikaan siinä on se pelottava puoli. Se on näin. Siinä täytyy punnita nuo vaihtoehdot ja huonoin vaihtoehto on sit se, että sä lähdet tekemään sitä, sä epäonnistut siinä. Ja sit sä oot tuttu siitä, että sä yritit jotain kitkuttaa ja naama tuli tutuksi, nimi tuli tutuksi ja sit kaikki meni reisille. Ja sitten tulee vielä se paskalasti niskaan. Et kyllähän somessahan sä voit, jos sä lähdet tekemään jotain fiksua sisältöä, niin voit tehdä myös tosi hyvää tiliä. Kaiken maailman verkkovalmennukset ja muut vastaavat, joissa sun naaman täytyy olla tuttu ja suhun pitää luottaa. Mähän voisin lähteä tuolla mun seuraajamäärällä tekemään kaiken maailman verkkovalmennuksia ja rahastaa niistä 29,90 kuukaudessa. Mähän tekisin niillä siis satoja tuhansia euroja. Mä uskallan näin väittää, jos lähtisin tekemään vaikka nyt sitten tienaamiseen liittyvää verkkokurssia. Mä en vaan halua mennä siihen verkkokurssiosastoon, missä on jo aika paljon tekijöitä tekemässä niitä. Et kyllä se on hyvä mahdollisuus ehdottomasti, mutta silloin pitää olla sen verran karaistunut, että kannattaa kokeilla ensin vaikka puhelinmyyntiä. Mennä tekemään sitä vähäksi aikaa. Suosittelen kaikille. Niin, ottaa vastaan sitä ei kiitos ja sitä luuria korvaan, mitä minäkin muuten harrastan. Että jos mulle soittelee, niin kyllä sieltä tulee punaista luuria aika nopeasti. Se tekee jokaiselle aivan helvetin hyvää. Niin, varmaan tekee, kun siihen tottuu. Niin sitten se tavallaan, että joku sanoo sulle ei, semmoinen rejection, mikä on kieltäytyminen, niin sen pelko häviää kyllä huomattavasti. Niin, ihan varmasti. Se on niin kuin monella kuitenkin nuorella ja myös vanhemmalla niin tosi iso, että mitä emme voi, kun sehän sanoo mulle ei, että emme voi tälleen sanoa tai emme voi tälleen tehdä. Joo. Mitä väliä. Niin justiin näin. Miten jos miettii vielä vähän tämmöistä omaa arvomaailmaa, onko käsittänyt oikein, että se et varsinaisesti niin kuin haluaisi lapsia? Sulla ei ole yhtä lapsia. Ei ole lapsia. Ei, mä tiedän mistä tommonen käsitys on tullut. Voin olla ihan vaan, jos kuulu jostain väärin. Olet voinut lukea jonkun asiantuntijan lausunnon netistä, koska niitäkin löytyy. Mä oon sen asian kanssa niin kuin neutraali. Eli jos mä tapaan daamin, kenen kanssa niin kuin asiat sujuu ja näin, niin joo, kyllä. Ja edelleenhän mulla on sekin vaihtis auki, että mä voisin harkita tämmöistä kumppanuusvanhemmuusasiaa. Niin, itse tästä luvinkin joo. Niin joo, että sekin on auki, mutta mä sen aktiivisen vaiheen vielisin poikki, koska mä en voinut enää niin kuin vastata niihin posteihin, kun mä asun Espanjassa. Daamit on Suomessa ja kaikki on silleen, että no mut vastaa nyt jotain, pitää tietää. Mä ymmärrän, että pitää tietää. Eihän he voi odottaa siellä niinku, että vastaako tää vuonna 25 vai 26. Niin sit oli vaan pakko panna se homma poikki kokonaan niinku julkisesti ja kaikille, koska se ei enää niinku pysynyt hanskassa systeemi. Mutta olen ihan avoin asialle kyllä, mutta ei mulla siis mitään semmoista vaippafetissiä ole. Että niinku, et saispa nyt tosta joku tenavan tuohon huutamaan yöstä aamuun ja aamusta yöhön. Et mä en tiedä mitään lapsista, mä en ymmärrä mitään niistä. Eikä mulla ole semmoista vauvakuumetta ollut koskaan. Joo, en muista mistäköhän satoa. Varmaan ei tullut mistään tämä ajatus jostain, vaan juolahti mieleen. Mutta tosiaan muistan itse asiassa nyt lukeneeni tämän artikkelin, missä oli jotain tästä, missä etsit jotain niin kuin naista tähän tarkoitukseen. Mutta miten, jos sanotaan hypoteettisesti, että saisit sitten lapsen, niin kun miettii, että voisin kuvitella jonkin arvomaailmaa ehkä jollain tavalla muuttunut sitten ennen 25 vuotta ja sen 25 vuoden jälkeen mahdollisesti, niin minkälaista arvomaailmaa siellä lähtisit opettamaan sille lapselle? Onko jotain, niin kuin, mikä on ehkä muuttunut isosti tässä niin kuin oman elämän kokemuksen myötä? No tietysti
totta kai pyrkisin hänestä kasvattamaan mahdollisimman rehellisen. Ja totta kai haistan myös aika hyvin lasten ja nuorten tämmöiset venkuloinnit, koska olen itse ollut viimeisen päälle venkula. Eli uskon niin, että isänä tunnistaisin, jos muksulla alkaa olla sellaista piirrettä, että rupeaa liikaa kiinnostaa niin kuin väärän tyyppiset jutut. Eli kyllä mä pyrkisin pitämään erossa päihteistä, erossa alkoholista, erossa rikoksista ja kasvattamaan semmoisen niin kuin mallikelpoisen kansalaisen. Mutta kuitenkin pitämään hänet erossa tästä woke-villityksestä ja niin kuin sekopäisestä viherhihkuloinnista, mihin tosi monet nuoret tänä päivänä kasvaa jo pelkästään sen takia, että he ei itse ymmärrä välttämättä niistä asioista mitään. Ja ympäristöpaine tekee sen, että vaikka koululuokassa, jos siellä on 70% jo ajautunut tähän ääriviherajatteluun, niin hyvin nopeasti se koko luokka, ainakin tytöt, on kohta siinä samassa ajattelussa, koska he ei halua tietämättä mistään mitään, he ei halua myöskään vastustaa sitä. Niin tämä nyt on aika tämmöinen oleellinen asia itselle, että vaikka mä, kyllä mä myönnän, että mä oon noissa asioissa vähän boomeri ja ajattelen ehkä vähän liiankin vanhanaikaisesti kaiken maailman ympäristöjutuista ja muista, niin mä haluaisin semmoisen keskitien, että ei ole mikään fanaattinen, joka köyttää itsensä tuohon eduskuntatalon tolppiin kiinni. Että semmoinen niin kuin järjen kanssa faktoihin perustuva keskusteluasioista, niin semmoinen normikansalainen, ei ääripää mistään. Jep. Joskus tämmöistä lausta itse toistunut, että opeta kuinka ajatella, ei mitä ajatella. Niin se on niin kuin tässä, että se, että ei opeta mitään tiettyä ideologiaa, mihin pitäisi kasvattaa, vaan enemmän niitä ajattelun taitoja, että voi terveesti myös kyseenalaistaa jotain asioita, jos kokee niiden olevan väärin. Mutta ehkä mihin viittasin tuolla, niin muistelisin, että jossain podcastissa, missä olit vieraana, niin kerroit siitä, että se, että niin kuin kaikkia näitä tekoja, mitä olet tehnyt silloin rikollisuudella, niin et hirveästi kuitenkaan kadu. Että siellä on jotain semmoisia asioita, niin miten sä käsittelisit tätä puolta? Sitten sanoit, että haluaisit semmoisen mallikansalaisen, jotta sille kasvasi semmoinen oikea mallikansalaisen arvopohja. Niin miten sä käsittelisit sitten näitä omia tekoja, mitä olet tehnyt aikaisemmassa elämässä, jos ne niin kuin aidosti käsi sydämellä ei kuitenkaan tunnu siltä tällä hetkellä, että niitä katuu? No ero on oikeastaan siinä, että tiedostanko mä, mikä oli väärin ja mikä oikein, ja sitten, että kadunko mä niitä. Kyllähän mä tehdessäni tiesin joka ikisestä asiasta, kuinka niin kuin väärin se on, ja näin ei saa tehdä. Et se tietopohjahan on olemassa siellä, ja totta kai niin kuin sen avulla pystyy lasta kasvattamaan, jos minä sellaista kasvattaisin. Sitten jos on vain daami, niin tietysti herra haltuu, että hän osaa sen homman tehdä oikein. Mutta kyllä mulla on erittäin vahva oikeudenmukaisuuden taju ja ymmärrys siitä, että mikä on oikein, mikä on väärin. Se, missä mä olen ehkä vähän edelleenkin vielä vanhoja tapoja noudattava, on se, että jos joku tekee mulle tai mun läheiselle jotain, niin kyllä mä myönnän, että silloin mennään aika harmaalla alueella sitten näissä vastatoimissa. Että jos se olisi poika, niin kyllä mä veikkaan, että mä saattaisin hyväksyä sille semmoiset jutut, että sua ei saa kohdella väärin. Niin kun, että jos sulle tehdään väärin, sua kohdellaan huonosti, niin puolustaudu. Sitten vanhempana voi antaa erilaisia vinkkejä, miten voi puolustautua. Et kyllä mä, joo, ihan hyvä pointti kyllä toi, koska tuolla osastolla niin mennään kyllä. Mä en halua sellaista lasta ikinä itselläni, että kun joku läppäisee sitä poskelle, niin se kääntää toisenkin posken. Ja sitten se on semmoinen perässä vedettävä pulkannaru. En niin voisi kuvitella, että mun lapsi olisi semmoinen ihan oikeasti. Tai sitten isipappa lähtee hoitaa asiat kuntoon. Niin varmaan se tulee siihen, että miten opettaa määrittelemään, tai varmaan se oikein ajattelu, että miten opettaa ajattelemaan, mikä on oikein, mikä määrin, koska se on, ei ole varmaan oikeaa ja väärää niin kuin mitenkään määritelty, että ne on niin kuin meidän jokaisen omassa päässä me määrittelemme, mikä on hyvä, mikä huono, mikä oikein, mikä määrin. No joo, näinkin voi sanoa tietenkin. Suomen lakihan on yksi semmoinen hauska keksintö, että sieltä löytyy aika hyvin, että mikä on oikein, mikä väärin. Kyllä mä sanoisin, että valtaosa väestöstä kykenee toimimaan laillisesti ja lain mukaan ja olemaan kunnon kansalaisia ilman, että niiden tarvitsisi normi arjessa miettiä, että teinköhän mä tässä nyt jonkun rikoksen vai en. Et kyllä se niin kuin siinä elämän mukana kasvaa ne tiedot jokaiselle, että mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Mutta sitten tämä osasto on just se, että
Että et, mitä mä niinku jonkin verran kuulen tai saan palautetta vaikka TikTokissa ihan viimeksi nyt aattona. Muutama tuli johonkin videoon tonne vähän asioita lausumaan, että mikset vaan anna olla. Ja mun mielestä toi on niinku nykypäivän vaarallinen ilmiö. Että jos sulle tehdään pahaa tai sua uhkaillaan tai muuta ja sä vaan annat olla, koska se on nykyään tää trendihomma. Että ollaan niinku, esimerkiksi miesihannehan on vaihtunut aika paljon. Silloin kun mä olin nuori, niin miesihannehan oli Schwarzenegger kiipeämässä viidakossa, niinku viidakkoveitsi suussa. Nyky, en muista paljon sulla oli ikää, mutta nyky kolmekymppisillä, niin se miesihanne tuntuu olevan niinku skuutilla potkiva tyyppi, semmoinen tota, hinttipussukka tuossa vyöllä. Et on vähän kuljettu niistä muinaisajoista ja silloin kun mä oon ollut nuori, niin se on ollut normaalia. Siis yläasteaikanakin mä muistan sen, että se oli normaali homma, että jos joku niin kuin tuli jotain kränää jonkun kanssa ja joku esimerkiksi potkasi mua polveen. Se oli ihan normaalia, että sen kaverin kiikutti siitä niin kuin kerrostalon päätyyn ja vähän enemmän suoritti asioita kuin mitä se oli muhun suorittanut. Ei se mennyt poliisille siitä. Se nuoli haavansa ja sitten vaan niin kuin silleen, että no joo, sori, tämä oli vähän tyhmää. Kokeilepa tänä päivänä. Siellä on saman tien, siellä on poliisi, siellä on lastensuojelu, siellä on kaikki paikalla. Kun nyt täällä on tämmöinen katastrofi pystyssä. Että mulla olisi varmaan vaikeus tässä kasvatushommassa nimenomaan pitää tämä mun boomeritoimintamalli aisoissa, varsinkin jos se olisi poika. Sitten jos se on tyttö, niin sehän kasvaa tähän nykysysteemiin ja sitähän viedään sitten ihan mihin suuntaan vaan, miten vaan. Niinhän se vaan menee. Et kyllähän tytöt kasvaa hyvin kilteeksi nykypäivänä, jos niillä on terveessä kasvuympäristö kotona. Näinhän se menee. Mielenkiintoista ajat. Mitä näet nyt, minkälaiseksi tämä maailma on menossa? Jos päädyt tästä elämää 2040-2050 vuosiluvulle, niin meneekö tämä niinku hyvä vai huono suuntaan tällä hetkellä? No, tietysti maailma on nyt aika tämmöinen laitettu yhteen nippuun kaikki asiat. Voidaan puhua Suomestakin tässä tapauksessa. Niin, no joo. Suomesta puhuessa mennään aavistuksen tuonne riskirajoille, koska pyrin pysymään tavallaan niin kuin poliittisesta mielipiteestä erossa, koska heti kun mä avaan suuni mistään, niin mut leimataan perussuomalaiseksi. Mutta mun mielipide on vahvasti se, että Etelä-Euroopan maat, mukaan luettuna maat, joista tänne paljon tulee porukkaa, he on tottunut ottamaan sen, mitä he saa. Eli jos jossain on saatavissa jotain, vaikka turkkilainen basaari, niin sultahan viedään siellä kaikki rahat, jos sä vaan niin kun oot valmis antamaan ne pois. Suomessa on menty liian löyhään meininkiin kaikin puolin ja tätä järjestelmää pystyy käyttämään väärin, aivan niin kun tuskaisella tavalla. Viimeisen 4 vuoden aikana Suomesta on lähetetty suomalaisten veronmaksajien rahaa maailmalle. Hirveitä määriä. Espanjaan, Italiaan. Ja voin vakuuttaa, että minä olen Espanjassa ollut, kun siellä on pohdittu, että mihinköhän käytettäisiin nämä rahat. Mihinköhän käytettäisiin nämä rahat. Ja ne oli mukaan hädässä ja tarvitsi rahaa ja heitä oli pakko tukea. Ei ollut. Espanja ja Italia on sellaisia maita, että ne on aina käsiojossa joka suuntaan ja heillä on tuskaa ja pulaa ja kaikkea muuta. Ne kokeilee, että saisiko rahaa. Että hei, lyödään vähän tämmöisiä lukuja pöytään, että kyllä joku varmaan mukaan lähtee. Suomalaisen päätöksentekoon tarvittaisiin ehdottomasti jämäkkyyttä reilusti. Ja se ei ole sama kuin rasismi. Mä oon aina sitä sanonut, kun mä oon näistä asioista puhunut, että ihmisiä pitää auttaa, jos on vaikka sota. Esimerkiksi Ukraina, hyvä esimerkki. Mä hyväksyn täysin sen, että ukrainalaisia autetaan. Ukrainasta saa tulla tänne turvaan. Heitä pitää auttaa, niin kuin, siellä on sota aidosti oikeasti. Mutta Suomen pitäisi pystyä karsimaan kaikki väärinkäytös pois. Kaikki semmoinen väärinkäytös, missä suomalaisten veronmaksajien rahaa imastaan, vaan koska se on imettävissä. Ja tämä on tosi huono kehitys. Jos tämä tulee jatkumaan tällä tavalla, niin kuin tämä nyt menee, niin ei hyvä heilu. Ja me ollaan kohta, no Kreikkahan on noussut jo kärkipaikoille menestyvissä maissa ja me ollaan siellä pohjalla tänä päivänä. Eikö sitä ollut tämä talouskehitystutkimus, mikä tehtiin ihan tyyliin 2-3 viikkoa sitten tuli se julki, että 35
maata Euroopasta muistaakseen, vai miten se menikään, niin miten se talouskehitys on kehittynyt tässä, oliko se viime vuosikymmenellä vai muista sitä aikaväliä, niin Suomi oli viimeisenä. Suomi viimeisenä siellä, kyllä. Aivan. Se on aika huolestuttavaa. Se on, ja arvaa vaan, kun me ollaan sitten käsiojossa, että auttaisiko joku meitä, niin ei nyt just ei Kreikalta liikene hirveästi apuja, eikä Espanjalta eikä Italialta. Mutta nämä on onneksi sellaisia asioita, että minä en niihin pysty vaikuttamaan ja mä voin vaan vierestä katella ja toivoa, että tulevien sukupolvien takia kaikki menisi paremmin. Mutta kyllä tämä suunta vähän huonolta näyttää. Joo, just näin. Vielä tähän loppuun ihan mielenkiintoista kuulla, että miten, kun mietitään, sulla on se rikollisuustausta siellä ja sitten on paljon näitä niin kuin laillisia bisneksiä, mitä olet tehnyt ja monessa menestynyt aika hyvinkin. Kerran tätä miljonääristatusta viljellään joka paikassa ja on miljoonia osakesalkkuja ja muuta, niin mitä se elämä siellä rikollisuuden parissa opetti sulle siihen lailliseen bisneselämään liittyen? Jaa, no ne oli niin limittäin kyllä koko ajan, mitä mä tein, että mulla ei ollut oikeastaan semmoista aikaa ollenkaan, edes ihan siis ala-asteellakaan, ettenkä mä olisi tehnyt rehellistä työtä, koska mä jaoin mainoksia ja mä kävin omakotitaloissa tekemään duunia ja se oli rehellistä työtä. Että en mä oikein nyt tiedä, mitä se rikollinen maailma olisi opettanut. Ainakin mä opin sen, että jos mä olisin käyttänyt ne rikoksiin käytetyt ajat rehellisiin töihin, mä olisin tienannut huomattavasti enemmän. Se on aika tärkeä oppi. Se on aika tärkeä oppi kyllä, että se oli täysin niin kuin järjetöntä touhua rikoksia tehdä, mutta ne oli sitten taas eri syitä, miksi teki. Halusi haastaa, halusi olla ovella ja vähän semmoinen MacGyveri, mutta rikosten polulla. En mä varmaan sieltä ole kyllä ehkä oppinut oikein mitään varsinaisesti, että kaikki opit on tullut ihan rehellisiä töitä tehdä matkan varrella. Vaikka nyt et asukkaat täällä päin Suomessa enää niin kuin pysyvästi, niin huolestuttaako sinun kuinka paljon tämmöinen kasvava rikollisuus, erityisesti tämmöisiin nuorien ja jengien parissa Suomessa, kuinka paljon? Hyvinkin paljon ja taas menemättä sen enempää kansallisuuksiin, mutta kyllähän se nyt nähdään, että eihän nämä ole niin kuin kantasuomalaisista koostuvia nämä katujengit, ei sinne päinkään. Ja sitten se, että päättäjät ei tunnu niin kuin nostavan kättä pystyy virheen merkiksi, ei millään tästä asiasta, vaan selitetään vaan tämmöisiä, että tarvitaan enemmän poliiseja kadulle. Sekö on se ratkaisu? Mä näin elämäni ensimmäistä kertaa McDonald'sin autokaistalla siis poliisin tämmöisen panssariajoneuvon kadulla, katukuvassa tuolla, normaalipäivänä. Ja mietin siinä, että niin kuin ihan oikeasti, tähänkö tämä maa on mennyt tällä politiikalla, mitä on tehty. Että täällä tarvitaan poliisilla tämmöisiä autoja. Mä oon elänyt kuitenkin sen lapsuuden, kun Stockmannin pääovelle äidit jätti lastenvaunut niin kuin lapsineen nukkumaan siihen Stockan pääovelle. Eikä kellään käynyt mielessäkään, että tässä olisi joku ongelma. Mä en usko, että kukaan edes menee lapsen kanssa Stockmannille, saati Itäkeskukseen tänä päivänä. Että kyllähän toi on aivan käsittämättömäksi mennyt tää touhu. Ja jos ei siihen puututa kunnolla, niin eihän se tule loppumaan missään nimessä. Niin, eihän tästä aukkuu mitä noin kuukausi puolitoista, niin tästä pari kortteli tuonne päin Finkinossa oli se ampumistapaus. Aivan. Missä toisella sattui olemaan, miten se meni, luotiliivit päällä, että onhan tuo niinku hurjia juttuja. On, ja toi, nyt sä jonkun verran noista asioista ymmärrän, niin toihan ruokkii sitten myös vastavuoroisesti muita pitämään asetta mukana ja luotiliivit päällä. Eli kun sitä alkaa olla sitä ilmiötä Suomessa, niin yhä enemmän ja enemmän, yhä useampi alkaa varustautua välineillä. On ne sitten veitsiä tai aseita tai mitä tahansa. Ja silloin kun varustautumisen tekee vääränlaiset ihmiset, eli nimenomaan jengityypit tai huumerikolliset, niin se riski siihen, että tuleekin harhalaukauksia just jossain Finkinossa tai missä vaan, niin se alkaa kasvaa aika helvetin suureksi. Mä en näe ongelmaksi sitä, että aseita on paljon Suomessa, käsiaseita on paljon. Hyvin suuri osa niistä on hyvin ammattimaisesti aseita käyttävillä henkilöillä, joilla on aseen käsittelytaidot kunnossa ja he on vastuullisia. Mä tunnen todella paljon tavallisia ihmisiä, ketkä kantaa asetta mukana. Sitähän ei saa kantaa mukana. Heidän aseen hallussapitolupansa ei sitä salli. He kantaa asetta mukana vain sen takia, koska he ei halua olla sitten se, joka viedään vaakatasossa pois lakanan alla jossain kauppakeskuksessa tapahtuneen asian jälkeen.
onhan siellä suomalaisia ollut historiassa nämä Myyrmannin räjäyttäjät ja muut. Eli eihän kaikki tämmöinen ongelma ole tullut vain ulkomaalaisten myötä. Siellä on suomalaisten nuorten pahoinvointia joukossa ja näihin jengeihin lähtee suomalaisia nuoria mukaan, koska he haluaa kuulua johonkin tämmöiseen pahisporukkaan. Ja he ei ymmärrä vielä silloin sen seurauksia. Kun tuomiot kovenee, niin sitten kun sä lähdet nokkimaan 15-vuotiaana ensimmäistä kakkua nuorisovankilaan, niin se reitti on aika huono sen jälkeen. Kannattaisi pysyä erossa. Siitä on hankala tulla takaisin. Erittäin vaikea, erittäin vaikea. Mahtavaa. Tässä olisi teemoja, mitä voisi käsitellä vielä melko pitkäänkin. Minusta tuntuu, että meidän jakso on sitä alkuperäisestä suunnitelmasta ehkä vähän venynyt, mutta se on ihan fine. Tässä on ollut mielenkiintoisia asioita. Meillä on tässä jaksossa ollut melkein jokaisessa jaksossa, ei ihan aina muistettu kysyä tämmöinen, tiedät tuossa, onko se foorumin seinällä on semmoinen iso mainospaikka. Varmaan Helsingin tämmöinen isoin mainospaikka, niin jos saisit sen päiväksi, viikoksi itsellesi käyttöön ja siihen pitäisi laittaa joku teksti suomalaisille esille, niin mitä kirjoittaisit siihen mainospaikalle? Ei mikään oma mainos itsestäsi tai uudesta kirjastasi, mutta joku viesti suomalaisille, niin mitä laittaisit siihen? Keskittykää omiin asioihin. Se on varmaan semmoinen yleinen, minkä mä sanoisin ihan kaikille. Että tässä nykysome-maailman ajassa niin koko ajan näkee enemmän ja enemmän sellaista, että puututaan muiden asioihin. Ryhdytään kotipoliisiksi jotenkin selvittämään jotain, onko tässä joku rikos. Tuolla näkee ihmisten videoissa käsittämättömiä kommentteja niin kuin joka päivä. Että ihmiset puuttuu toisten asioihin jatkuvasti. Niin kyllä mä sanoin, että se melkein on niin kuin vähän myös tuolta rikollismaailmasta kaivettuna, että keskity omiin asioihin. Keskity siihen sun elämään, tekemään siitä vähän parempi, niin että sulla on hyvä olla. Älä mene sörkkimään muiden ihmisten asioita, varsinkaan jos et sä mitään niistä tiedä. Kyllä mä tämmöisen laittaisin. Varmaan olisi paljon parempiakin viestejä olemassa, mutta toi tuli niin kuin ekana mieleen. Se on aika tärkeä teema. Just puhuttiin pari päivää siitä sitten täällä tämmöisestä teemasta, että ootko oman elämäsi päähenkilö, niin miten mielenkiintoista se on, että tämmöisellä nyky-some-aikakaudella moni on niinkin vähän oma elämänsä päätähti, että ne tekee jostain toisesta some-ihmisestä, jostainkin en ole ikinä nähnytkään, toiselta puolta maapalloa, ne tekee siitä, ne on niinku hulluna siihen, ne seuraa, ne käyttää niin paljon aikaa siihen, ne tekee hänestä jostain tavoittamattomassa olevasta ihmisestä sen oman elokuvansa päätähden, niin olisi varmaan todella monelle hyvä keskittyä enemmissä määrin omiin asioihin. Kyllä, mä luulen näin. Joo, ainakin negatiivisissa asioissa, että hoitaa omat asiat kuntoon ja pitää oman pelin puhtaana ja antaa muiden tehdä omia asioita. Se on just näin. Mahtavaa. Oikein ilo oli kuule keskustella teikäläisen kanssa. Haluatko kertoa vielä kuulijoille, jos joku täällä on lopussa vielä mukana, että mitä kaikkea nyt on tulossa tässä lähitulevaisuudessa? Kun tässä nyt ei ole kuitenkaan loppu tulossa vielä, että siellä on kirjaa ja kaikkea, niin mitä kaikkea on odotettavissa? No, tuossa keväällä mahdollisesti tulee tuommoinen Espanjan elämästä kertova kirja, missä on kokemuksia 7 vuodelta. Ne on aika, todennäköisesti kukaan ei usko, että se kirja on totta, mutta se on totta kaikesta huolimatta. Se on oikeastaan ainoa tämmöinen, mikä mulla on niin kuin työn alla ja mahdollisesti toteutumassa ja tietysti Suora Tuki ry-yhdistykseni, joka jakaa siis kaikki rahat lyhentämättömänä perille. Mitään ei oteta välistä, ei käydä edes sämpylää syömässä yhdistyksen piikkiin, niin se tulee jakamaan rahaa sitten vähävaraisille suoraan käteen. Sinne saa osallistua, jos siltä tuntuu, mutta jos itsellä on tiukkaa, niin keskittykää oman elämän niin kuin, handlaamiseen, ettei käy sitten niin, että antaa viimeisistään kaikki rahat pois ja sitten on itse siellä ruokajonossa odottamassa. Tämmöisiä mulla oikeastaan ei mulla mitään, ei ole mitään mainostettavaa. Mainostettavaa ei ole muuten. Käykää lukemassa tai ostamassa äänikirjat viimeisestä 2 kirjasta. Ne on todella mielenkiintoisia ja kohan tulee seuraava kirja keväällä, niin käykää ihmeessä hakemassa käsiä. Ja muuten niin varmaan TikTokista, Instagramista, onko muita paikkoja, mistä teikäläisen sisältöä pääsee sitten kuluttamaan? No TikTok on se oikeastaan pääasia, mihin mä nyt oon tehnyt jonkin verran Instagramiin myös. Ja TikTokissa kannattaa tarkkana olla. Siellä on varmaan 30 mun nimellä tehtyä profiilia. Ne kaikki muut on huijausprofiileja, että mulla on se verified-merkki, se sininen oikein merkki siinä mun omassa profiilissa. Jos seuraamaan tulee, niin seuraa sitä sitten, koska noissa muissa tulee sitten kaiken maailman Telegram-huijaus
vinkkejä ja muita vastaavia. Siellä rupeaa tulee kryptosijoitusvinkkejä varmaan aika moisia. Niitä nimenomaan joo. Ja valitettavan moni menee niihin. Se on surullista. Mahtavaa. Jos tykkäsit jaksosta, pistä peukkuu, pistä kanava tilaukseen, jaa ehkä jakso muille, jos koet, että jonkun olisi hyvä kuunnella, se joku voisi ehkä saada jotain itsellensä siitä, mutta omasta puolesta muuten oikein iso kiitos Henkko vierailusta. Kiitoksia kutsusta. Ensi kertaa. Moikka.